eli käytännön toimijan näkökulmaa. Nämä puheenvuorot, jos meillä on tänään ilo kuulla aivan kaksi erityistä puheenvuoroa, aina herättäneet keskustelua ja kommentointia. Ensin haluaisin toivottaa tervetulleeksi Susanna Valtosen. Susanna on 26-vuotias, hämeenlinnalainen, emolehmätilallinen ja koulutukseltaan agrologi. Susanna kertoi minulle etukäteen, että lehmillä on heille selkeä ympäristön tilaa parantava rooli. Huomenta, Susanna. Haluatko kertoa meille enemmän aiheesta? No, huomenta, Petteri ja kaikki muut. Ja mielelläni kerron ja jaan täältä pienen esityksen tähän vielä matkaan mukaan. Meillä on siis emolehmiä. Mä oon Susanna ja me asutaan Hämeenlinnassa ja meillä on semmoinen 6 kilsaa tuonne Hämeenlinnan keskustaan. Ja me ollaan 3 vuotta sitten niin mietitty mun puolison kanssa, että millainen tila me halutaan ja mihin meillä on mahdollisuuksia. Ja me oltiin semmoisessa tilanteessa, että hänen sukutilan pellot oli tulos meidän viljelykseen ja meidän piti sitten päättää, että mitä me alettaisiin tekemään, ja silloin tilalla oli viljanviljely, mutta tilalla ei ollut omaa kuivuria eikä puimuria. Sitten me alettiin siinä asiaa pohtimaan, ja meille tuli tämmöinen mahdollisuus yhteistyö navetasta tuosta vähän matkan päästä hänen kotitilastaan, ja sitten tuli vielä vähän peltoa tästä kotitilan vierestä myyntiin, ja näin me sitten päädyttiin sellaiseen ratkaisuun, että me ostettiin lehmiä, ja sitten me vuokrattiin nämä mun puolison kotitilan pellot, ja alettiin sitten luomuviljelijöiksi siinä samalla. Ja sen mukana meille on tullut nurmet ja vähän muuta. Ja mä ajattelin äkkiä käydä pikaisesti läpi, että mitä se emolehmätuotanto on. Eli emolehmät on liharotuisia lehmiä ja ne poikii meillä keväisin vasikan. Ja niitä sitten autetaan tarpeen mukaan, että vasikka saa varmasti ternimaidon ja että vasikalla on kaikki hyvin ja että poikimisessa menee kaikki hyvin. Ja sitä emon ja vasikan suhdetta vaalitaan siinä navetalla kevään aikana. Ja meillä on sitten tapana, että heti kun vaan on mahdollista, eli noin toukokuun puolessa välissä, kun nurmi alkaa kasvamaan riittävästi, niin meillä siirretään sitten ne emot vasikoineen tänne meille kotiin laiduntamaan. Ja sitten ne laiduntaa täällä koko kesän, ja kunnes vasikat on 6-8 kuukautta lokakuun puolessa välissä, niin silloin ne vasikat vierotetaan, ja sitten meillä lehmät muuttaa navettaan, kun ruoho ei enää juuri kasva. Ja meillä nämä naudat ruokitaan nurmirehulla ja se tarkoittaa, että kesällä se on nurmi ja kohta mä kerron vähän lisää meidän laidunnustavoista, mutta ne siis käyttää päivänsä siihen, että ne hakee sieltä nurmesta sen ravintonsa ja ne vasikat alkaa myös näin hyvin pian syntymänsä jälkeen tekemään, että niillä on sen 6-8 kuukautta aina mukana se emon maito siinä, mikä tietysti sen maidon tuotanto emolla laskee pikkuhiljaa siinä sitten syksyä kohde ja sitten vasikat on puolestaan voinut kehittyä hyviksi nurmirehun hyödyntäjiksi meillä. Meidän laidunnus perustuu tämmöiseen rotaatiolaidunnukseen, eli meillä kaikki peltolohkot, missä on laitumia, niin ne on jaettu noin hehtaarin syöttölohkoihin. Ja tässäkin näkee, että nämä lehmät on ollut edellisenä päivänä tuossa oikeanpuoleisella lohkolla ja sitten ne on siirretty just tälle, missä ne tällä hetkellä on ja taas seuraavana päivänä ne menee tuonne yhden vasemmalle. Ja meillä niitä, mä käyn siirtämässä niitä kerran päivässä aamulla tai illalla riippuen sitä nurmen mitasta suunnilleen, että se jää niinku riittävän pitkäksi edelleen kasvusta, jolloin sillä on niinku mahdollisuus lähteä yhteyttää mahdollisimman hyvin vielä ja se kerkee kasvaa noin reilussa viikossa taas sellaiseen mittaan, että lehmät voidaan sinne laskea uudestaan. Ja tämä rotaatiolaidunnus, meillä on noin 8-9 lohkoa per lauma, missä on semmoinen noin 20 aikuista lehmää ja niiden vasikat päälle, niin meillä on lehmäkohtaisesti sitten pinta-alaa lehmävasikkaparille noin 0,5 hehtaaria niin kuin laskettu koko kesälle, eli sillä päästään aika tämmöiseen intensiiviseen laidunnusmalliin. Ja tämä kiinnostaa meitä aika paljon, että me ollaan tehty tässä nyt muutamia kokeiluja, että vuonna 2020, kun oli ensimmäiset vasikat, niin me siirrettiin tälleen kerran vuorokaudessa ja tänä vuonna me testattiin hetki semmoista 2 kertaa vuorokaudessa lohkonvaihtoa, mutta se ei sitten tuonut meidän mielestä ihan niin hyviä tuloksia, että sinne jäi enemmän hylkylaikkuja ja
sitä piti niin kuin enemmän hoitaa sitä nurmea sitten ihmistoimin. Mutta ensi vuonna varmaan vielä vähän hidastetaan, jolloin ne joutuu vähän tarkemmin sitä syömään ja sitä kautta myös niin kuin levittämään lannoitteet itse sinne lohkolle aika tarkasti, kun niiden pitää se käydä se alue, mikä niille annetaan, niin hyvinkin tarkkaan läpi. No meillä tässä on meidän tämän kesän vasikoita ja niistä huomaa aika äkkiä, että ne ei ole oikein anguksia eikä ne ole simmentaaleja, mitä tuolla aikaisemmin esiintyi. Meillä on lähdetty risteyttämään näitä kahta rotua, että me haluttaisiin sitä kautta hakea tämmöisiä hyviä ominaisuuksia, niin kuin maidon tuotantoa ja kestävyyttä ja sitten taas sitä kasvua. Eli nopealla kasvulla me tavoitellaan sitten taas sitä, että jos sen lihan voi tuottaa kohtuun nopeasti nurmirehulla, niin sitten ympäristön haitatkin myös on pienemmät. Ja meille nämä ennen kaikkea työkavereita, että mä tunnen kaikki meidän lehmät ja muistan, kuka oli kenenkin emä ja mitä se teki viime vuonna sen vasikkansakaan ja mitä mä siltä niin kuin odotan. Ja tämän lisäksi me otettiin ne naudat sen takia, että meillä on vähän kahdenlaista peltoa, että meillä on hiekkapeltoa ja sitten meillä on vähän turvepohjaista peltoa. Ja monesti tuli puhetta, tuolla näkyy taustalla oikealla tuommoinen lato, niin sen kohdalta menee semmoinen koko aukeen halki menevä oja ja se laskee semmoiseen Lehijärveen ja sieltä tuli pitkään, kun oli viljanviljely, niin tuli semmoista palautetta, että aika paljon tulee niin kuin sakkaa sinne. Eli huuhtoutu meidän ihan sitä maa-ainesta sinne Lehijärveen. Ja nyt kun aukeilla on lisääntynyt tosi paljon nurmipellot, niin he ovat olleet tyytyväisiä, mikä on mun mielestä tosi tärkeää. Eli me ollaan saatu pidettyä meidän maa-aineksesta kiinni ja sitä kautta myös ravinteista kiinni ja se nurmen juuristo huolehtii siitä, että ne pysyy ne ravinteet meillä ja heillä pysyy sitten taas puhtaampi järvi. No, meitä alkoi kiinnostaa tosi pian silloin, kun me otettiin niitä lehmiä, oli silloin käyty jo tosi semmoista kiistanalaista keskustelua, että onko ne nyt pahiksia vai hyviksiä, ja mä näen ehdottomasti, että hyviksiä. Ja me ollaan sitten asti yritetty osallistua kaikkiin mahdollisiin tutkimuksiin, että mihin voisi ja kartoittaa sitä, että mitä kaikkea täällä meillä elää. Ja mä voin ilokseni todeta, että meidän aukeilla on 3 tuulihaukan pesää, joista 2 on niin kuin meidän ladoissa ja niissä on nyt kaikissa 3 pesässä, niin kaikkina näinä vuosina niin onnistunut tuulihaukkojen pesinnät. Ja sieltä on rengastettu joka vuosi noin 5 poikasta, niin kuin elinvoimasta poikasta joka pesästä maailmalle. Ja se on mun semmoisia huippuhetkiä, kun sinne pääsee kesällä sit mukaan. Ensimmäisenä vuonna, kun meillä aloitettiin laidunnus, niin meille palasi myös pääskyset ja ne oli semmoinen ajatus, että tämä voisi niinku onnistua. Ja sitten toisena vuotena, kun tuli kottaraiset, niin sit me oltiin jo aika kiireellä rakentamassa kottaraisen pönttöjä, jolloin tänä kesänä on sit ollut onnistuneita kottaraisten pesintöjäkin ihan tiedetään omasta pihasta. Ja minun lintutuntemuksella olen onnistunut myös suopöllön tuolta pongaamaan ja nyt tehdään tällä hetkellä lehtopöllölle puolestaan pesää, kun rengastajien kanssa ne katsoi, että meillä olisi niin kuin hyvä paikka sille ja nyt on myös riittävästi ruokaa ja kerran tuulihaukat onnistuu pesinnöissä ja sitten oli tämä suopöllökin käy saalistamassa. No siinä kohtaa, kun alettiin autojen kanssa pärjäämään ja tuolla taustalla näkyykin tolleen lohkot jakaantuu selvästi, että missä ne on ollut ja mihin ne on menossa, niin sitten me ajateltiin tänä vuonna myös sitä, että miten tämä meidän muu pihaympäristö ja näin, että voitaisiko me vielä tehdä jotain enemmän, ja sitten meille tuli ensimmäiset kesälampaat. Eli meille tuli 5 tämmöistä tekselpässi karitsaa keväällä, ja niistä tuli ensin meidän pihanurmikon hoitajia, ja sen jälkeen on siirtynyt meidän tilan yhteydessä, on semmoinen pieni lampi, ja sitten tämmöistä muuta joutamaa-aluetta, ja ne on alkanut pitää niitä siistinä, jolloin niitä on voitu avartaa, ja ne ei vaan pusikoituisi. Ja mä oon iloinen tästä kokeilusta, tästä mulla ei ole mitään niin kuin tutkimustietoa muuta kuin, että mä oon tyytyväinen. Kiitos. Kiitos, Susanna. Meillä on 1 yleisökysymys. Sitten mulla on itse asiassa toinen kysymys sinulle. Ensin otetaan, Vuokko kysyy täältä, että millainen nurmiseos laidunnuksessa on paras niin, että nurmi kestää laidun paineet? No meillä on vähän 2 erilaista, että meillä on erikseen niin kuin, vähän eri maatyyppien mukaan, mutta meillä on ollut
useampaa timoteilajiketta ja useampaa nurminatalajiketta, ja sitten siellä on aina apilaa, sitten siellä oli raiheinää, ja sitten siellä on välistä sinimailasta on käytetty hyvinkin kuivilla mailla, ja yhteensä sitten niin kuin eri lajikkeita, siellä on niin kuin jotain 8-10, mä en muista niitä kaikkia ihan tarkkaan. Sitten itse minua kiinnostaisi, mitkä on ollut tämän nyt matkan ehkä niin kuin suurimpia yllätyksiä? Saa olla positiivisia yllätyksiä tai sitten niin kuin vähemmän positiivisia yllätyksiä? Mitä on jouduttu oppimaan? No ehkä semmoinen, meillä käy molemmat myös muualla töissä, niin semmoinen, kun sä lähdet rakentaa kaiken ihan alusta, niin aina voi sanoa, että on opiskellut ja muuta, mutta kyllähän se on aina sitä käytännössä oppimista. Ja siinä on ollut iso ilo siinä, että itsekin on niin kuin useamman vuoden työskennellyt muilla tiloilla. Ja sitten ehkä semmoinen iloisin asia myös, että täällä seuraavaksi puhuu Antti, niin täällä on tämmöisiä niin kuin mua vanhempia emolehmätilallisia, miltä saa oikeasti kysyä, ja mekin ollaan niin kuin lehmien mukana saatu sitten semmoinen niin kuin niin sanottu asiantuntija matkaamme. Niin se on ollut niin kuin positiivista, ja myös meillä se, että meillä alkaa taajama tuosta niin kuin muutaman sadan metrin päästä, niin se ihmisten ilo siitä, että ne naudat on tuotu tänne takaisin ja ne pääsee niitä moikkaamaan ja katsomaan. Kuulostaa mahtavalta. Jäät paikalle. Olen aivan varma, että tulee kysymyksiä lisää chatissa. Meillä onkin Antti. Meillä on Antti Toija paikalla. Huomenta, Antti. Hyvää huomenta. Kuuluuko täältä 2 ja 3 palkin takaa? Sieltä 3 palkin Suomesta kuuluu hyvin. Antti, olet toiminut maanviljelijänä vuodesta 2007, karjatilaisena vuodesta 2008 ja nyt luomutilaisena vuodesta 2009. Ja sanoit minulle etukäteen, että näitä asioita aiot myöskin harjoittaa tulevaisuudessa. Kerro meille, miltä tulevaisuus näyttää. No niin, kiitos Petteri ja kiitos Juhalle ja Susannalle avauksesta. Ja jatketaan suomalaisten karjatalouden ympäristövaikutuksen äärellä. Ja niin on tietysti tärkeä aihe meille suomalaisille, koska karjataloutta pystytään harjoittamaan lähes koko Suomen mitalta. Ja on meille tärkeä elintarvikkeiden tuotantomuoto. Ympäristövaikutuksia ratkomassa. Minä olen tietysti maanviljelijänä siinä keskiössä ja näen ratkaisijaksi hyvän kaverin. Tässä on kuvaan päässyt meillä erityinen Aino Lehmä, mutta meidän tilan naudat toimii siinä märehtijänä sitten verrattomina apureina. Ja tätä kautta mä uskallan väittää, että karjataloudessa on kiistattomasti näitä negatiivisia ympäristövaikutuksia, mutta me pystytään niitä tilatasolla lieventämään ja sitten voidaan jopa kääntää niitä positiiviseksi, niitä ympäristövaikutuksia. Meillä on luomutila, meillä on Hereford-rotuista lihakarjaa, eli meillä on emolehmiä, jotka poikii sen jokainen yhden vasikan vähintään vuodessa, ja sitten sonnivasikat lähtee vieroituksen jälkeen reippaan puolen vuoden ikäisenä sitten sonnin kasvatukseen erikoistuneelle tilalle. Lehmävasikat jää itselle ja niistä tulee sitten uusia emolehmiä tai osasta teurashiehoja, jotka ei sitten uudistukseen mene. Me viljellään nurmea ja heinää ja eläinten laidunnus on tärkeä osa tilan toimintaa sitten näillä nurmilla. Meillä on myös viljan palko- ja öljykasvien viljelyä. Monivuotiset nurmikasvit, ne on niin kuin ehkä se tärkein pointti tässä meidän peltojen käytössä. Ensimmäiseksi ne on märehtiöiden ravintoa siinä viljelykierrossa. Tämä märehtiöiden ravinto, itse tätä paljon seurannut keskustelua, joka on käynyt vilkkaina jo useita vuosia. Ja itsellä oli hyvä uskon vahvistus reipas vuosi sitten, kun tämä Invictepolisin tutkimus naudanlihan ilmastovaikutuksessa suhteessa ravitsemukseen julkaistiin, niin se antoi itselle uskoa, että ollaan oikealla tiellä. Ja korostan, että tässä tietysti meillä on ympäristövaikutukset tänään aiheena, mutta sivutahan myös aihetta ilmasto ja kaikkia siltä väliltä, koska nämä kaikki kiinnittyy toisiinsa. Monivuotisten nurmikasvien merkitys on meidän pelloille, että se parantaa rakennetta, syväjuuriset kasvit ja ne ylläpitää sitä peltojen rakennetta.
Ja sitten mä näen sen asian, että ne nurmikasvit mahdollistaa myös vilja- ja yksivuotisten palko- sekä öljykasvien viljelykierrossa. Tietysti kun ollaan luomutila, niin siellä on ne rikkapaineetkin on aina sitten olemassa, niin se auttaa myös siihen. Eli monivuotiset rikkakasvit, monivuotinen nurmi on hyvä niiden torjunnassa sitten. Ympärivuotinen kasvipeite, se on tietysti hyvinkin selkeä asia, että se on, se on ympäristölle hyväksi, se on ilmastolle hyväksi. Eli se, että meillä on syksyllä siellä mahdollisimman pitkähän se kasvipeite ja sitten keväällä kasvu lähtee, yhteyttäminen lähtee käyntiin jo mahdollisimman aikaisin, niin saadaan hiiltä sidottua ja ravinteet pidettyä sitten siellä pellossa. Meillä on myös tuo biologinen typensidonta apiloilla, eli kun ei käytetä fossiilisella polttoaineella valmistettuja typpilantoja, niin meidän pitää saada sitten apiloilla ja mailasilla ja niin sitä typpeä sinne typensitäjäbakteerien avulla. Ja tällöin pitää myös sen maan rakenteen olla kunnossa, että ne typensitäjäbakteerit siellä toimii. Keittämäsintoa riittää, että joku voisi tarttua tuohon kuvaan, mihin on tuo traktori ja pyöräpaalaan, että onko nyt Antti niittänyt kautta niitettänyt liian lyhkäiseen sänkeen, että paljon taas on niin kuin uutta tietoa ja opitahan ja niin kaikenlaista ollaan valmiita kokeilemaan, kun saadaan niin kuin muualtakin tietoa, miten hommat toimii. Laiduntamisesta Susanna kyllä erittäin hienosti puhuu jo tuosta erityisesti monimuotoisuudesta ja monesta muustakin, että niin se on meidän tilan tärkein yksittäinen kehittämiskohde. Me on nähty se ehdottomasti, että ollaan osallistuttu laiduntamisen hankkeeseen ja meillä on halu ja tahto kehittää meidän laiduntamismenetelmiä ja me ollaan jo nyt saatu niin kuin ihan paris vuodessa niin laidunnustavan kehittämisellä niin saatu parannettua satoa ja hiilen sidontaa maaperähän. Tämä meidän tilan kohdalla perustuu ihan täysin vain toisilta tiloilta tutkittuihin tuloksiin ja kuultuihin, eli jossain on niin kuin on skannattu, eli on niin todennettu koneellisesti että ja tekniikan avulla, että paljonko sitä hiiltä siellä peltomaassa on, niin mä uskon siihen, että me ollaan myös saavutettu siellä maan alla tämän parantuneen sadon lisäksi hyviä asioita. Maisemahoitoa, nauta pääsee sellaisiin paikkoihin, mihinkä koneet ei. Nauta saa laitumella elää lajityypillisesti ja hoitaa itse nurmen korjuun ja lannan levityksen, eli silloin siellä naudan turva ja sen nurmikasvin välissä. Siellä ei ole mitään konetta, se hoitaa sen ihan itse. Ja laiduntaa kasvukauden mahdollisuuksien mukaan. Meillä Suomessa, tai meillä täällä Kauhajoen korkeudella, se alkaa yleensä jo toukokuussa, joskus ihan kesäkuun alussa. Ja sitten sitä syksyn olosuhteesta riippuen, niin syys, loka ja joskus jopa marraskuulle asti onnistuu laiduntaa, että ne saa sitten evästä nuo meidän naudat sieltä pellolta. Meillä on tosiaan emolehmiä, vasikoita ja hiehoja, niin meillä onnistuu myös etälaiduntaminen, että ei ole niin kuin sidottu tavallaan se kesällä siihen tilakeskukseen minkään toimien takia, niin silloin se voidaan liikutella niitä eläimiä muuallekin laiduntamaan. Merkittävää meidän tilalle on yhteistyö. Meillä on luomusiementila ja kasvinviljelytila, yhteistyötilat tässä meidän tilakeskuksen läheisyydessä ja meillä on niin kuin pellon viljelykiertoyhteistyötä ja vaihtovuokrausta. Ja sitten meillä on tuo naapurikunnan alueella viljelyksiä, niin siellä mulla on sitten, tai meillä on lypsykarjatiloja yhteistyötiloina, että siellä me itse toimitaan ikään kuin enemmän kasvitilana ja saadaan sitten niiden karjatilojen kanssa siellä toteuttaa. Ja se on kyllä verrattain 2017 esimerkiksi, niin lypsykarjatila pelasti kyllä meidänkin niin kuin tilan, koska meillä oli siellä elintarvikekauraa viljelys ja ei elintarvikelaatuihin ei päästy kasvukauden vaikeuksista johtuen, niin saatiin viedä ne sitten tuoreena murskesäilöntään sille lypsytilalle, niin se pelasti meidän tilan taloutta kyllä paljon. Luomusojen tilan isäntä on kommentoinut, että haluaa nurmea viljeltäväksi pelloilleen parantamaan viljelyvarmuutta ja vaihtelevissa sääolosuhteissa, eli sillä saadaan sinne sitä veden pidätyskykyä ja ravinteiden pidätyskykyä ja niin se on yksi esimerkki siitä. Kiertotaloutta. Meillä on kuivalanta käytössä, eli käytetään kuivikkeena turvetta ja olkea ja se pyritään kompostoimaan, eli se olisi sitten ravinteet orgaanisessa muodossa kasveille, kun ne levitetään tarkkuuslevittimellä peltoon ja sillä täydennetään maan ravinnevaroja ja edistetään pellon hiilitaloutta, eli se toimii siinä osana
kasvien polttoainetta. Ja sitten tämä on myös kiertotaloutta parhaimmillaan, että kun me kerätään nesteet tuolta asfaltoidusta jaloittelutarhasta talteen, niin ne sitten sijoitetaan tuollaisella multaamella peltoon. Ja siinä on monia, monia etuja. Muun muassa hajuhaitakin vähenee, niin tykkää naapurikki enemmän siitä toiminnasta silloin ja näin edespäin. Kehittämistä. Tämähän on jatkuvaa oppimista ja kehittämistä ainakin allekirjoittaneella ollut. Ja, niin, meillä on halu tehdä sitä myös jatkossa. Ja me tarvitaan tutkimustietoa todentamahan se työ, mitä me täällä maatiloilla tehdään. Ja se on fakta, että silloin kun tämä niin kuin palikat on kunnos, eli meillä on täällä toimintaedellytykset elinkeinossa, niin silloin me pystytään tekemään niin kuin ympäristöllekin niin positiivisia ratkaisuja täällä ja kehittämään myös uutta. Mutta se on tietysti, että se pitää ymmärtää, poliittinen ohjauskin vaikuttaa siihen paljon, niin ne vaikuttaa tänne tilatasolle. Ja otetaan esimerkiksi tämänhetkinen tilanne, mikä karjatiloilla on, kustannusnousu on ollut niin kuin ennen näkemätöntä, niin tällaisilla hetkillä niin toivottavasti saadaan homma käännettyä siihen suuntaan, että ihan jokaisella tilalla niin oikea suunta jatkuu. Ja tässä lopuksi vähän keventään esimerkki positiivisista ympäristövaikutuksista, niin tässä on meidän perheen muita perheenjäseniä ja siinä on lapset on vasikan kesytyspuuhissa ja kyllähän tällaiset kuvat saa hymyn huulille näin isähenkilönä. Kiitos. Ja olen linjoilla vastaamassa kysymyksiin, mikäli niitä ilmenee. Kiitos Antti, täällä on jonkin verran kysymyksiä. Mä ehkä otan heti kiinni itse tuosta, ennen kuin minä yleensä kysyn tuosta niin kuin jälkikasvusta, mitä näkyy niissä kuvissa, niin mikä on sinun tunne siitä, että minkälaista tilaa he asuttavat sitten 2040 esimerkiksi? Tarkoitan... Mutta hetken miettiä, että puhutaanko nurmien jälkikasvukyvystä vai näistä lapsista, niin se, eihän sitä voi kiistää, että itse olen jatkanut vanhempien työtä maanviljelijänä ja isovanhemmat on ollut sitä ennen remmis, niin kyllähän se sellainen tietysti salainen toive vähintään on, että se löytyy omasta porukasta se jatkaaja, mutta mikäli se ei ole omasta porukasta, niin toivottavasti joku jatkaa tätä omaa työtäni joskus, ja sehän on tämä maanviljelijän homma on sitä, että pelto on meillä lainassa, ja meidän pitäisi pystyä se jättämään paremmassa kunnossa, kun me on se lainaan saatu. Hyvä. Meillä on muutamia kysymyksiä. Mä voin kysyä suoraan tästä, jätetään sitten vaikka chattiin. Niin Terhi kysyy, onko tilallinen kiinnostusta tarjota laidunnusta luonnonlaitumille tai perinnebiotoopeille muille tiloille? No mä voin tähän vastata, että kyllä mullakin on niin kuin laidunnuskartoituspyyntöjä on olen jättänyt muun muassa tällaisen Helmi-hankkeen tiimoilta ja meidän alueella meillä on valitettavan vähän tällä hetkellä niitä luonnonlaitumia, että tiedän, että tässä meillä Kauhajollakin esimerkiksi yksi ylämaankarjatila niin on ollut todella aktiivinen, niin se on saanut heidän, se laidunnus perustuu ihan täysin siihen näihin luonnonlaitumiin, että kyllä niihin löytyy tiloilta ja kiinnostusta ja löytyy myös itseltä. Otetaan seuraava kysymys saman tien. Miten myytte lihan? Onko suora myyntiä tilalta? No tähän mä oon ollut mukana perustamassa lihamarkkinointiin yritystä ja mä oon siitä jättäytynyt sitten pois myöhemmin, mutta harrastan, sanotaan sitä pienimuotoisesti nykyään, että olen nähnyt sen asian, että se vaatii niin kovaa työtä, että siihen pitää oikeasti pystyä panostamaan todella paljon, että pienimuotoisesti ja pyrin hoitamaan karjan ja pellot ja näin. Kysytään vielä kaksi kysymystä. Onko Neuvo 2020 käytössä, ja jos on, niin auttaako vesiensuojelussa? Haluaako Susanna vastata tähän kysymykseen? Sanoisitko se vielä uudestaan? Onko Neuvo 2020 tilalla käytössä, ja jos on, niin auttaako vesiensuojelussa?
me on käytetty neuvoa joihinkin kartoituksiin ihan niin kuin hyvinvoinnin parantamiseen eläinten muiden, mutta ei tämmöisiin vesiensuojelun juttuihin. Kysytään vaikka molemmilta, nyt kun olette molemmat siinä, niin viimeinen kysymys. Ja tietysti maanviljelys on siellä niin kuin yrittäjyyden ytimessä. Ja täällä on kysymys, joka liittyy sitten itse asiassa byrokratiaan, paperitöihin, vaatimuksiin, säädöksiin. Niin miten paljon tämä vaatii aikaa ja tutustumista ja jatkuvaa oppimista? Mä voin tästä vastata niin Susannaa, niin kyllähän se vaatii. Mekin kysyt, niin kuin neuvosta oli se kysymys äsken, että käytetään myös siinä sitten sitä apuna, mutta totta kai se vaatii. Pyritään käyttämään asiantuntijoita, mutta kyllähän se siihen käytettävä panostus niin on se ainakin tässä omalla 15 vuoden viljelijäuralla niin noussut kyllä. No, mä voin jatkaa, että tässä 3 vuoden viljelijäuralla mennään kyllä samalla nousukiidolla, että tuntuu, että sä tavallaan vietät aika paljon aikaa toimistossa ja vaikka niin kuin kuinka perehtyy, ja meiltäkin on 2, jotka yrittää perehtyä ja yritetään käydä niin kuin infoissa ja muita, mitä on tämmöisiä niin kuin jostain uusista asioista, niin kyllä se on aina semmoinen pieni nippu paperia lisää, niin kuin mitä sä täytät. Joo. Kysytään itse Susannalta sama kysymys, kun kysyttiin Antilta aikaisemmin, niin miltä se oma tila näyttää sitten ehkä niin kuin vuonna 2040 tai jopa eteenpäin? No, mä toivoisin ehkä, että meillä olisi ehkä joskus oma navetta, tai sitten me varmaan joudutaan rakentamaan yhteistyössä uusi navetta. Molemmat on ihan käypiä ratkaisuja. Mä haaveilen vähän lampaista ja ehkä tämmöisistä laiduntavista munivista kanoista. Ja ehkä sellaisesta, no meidän sijainti vähän vaikuttaa näihin, mutta se, että voisi oikeasti olla kotona töissä ja voisi vaikuttaa, niin kuin, voisi käyttää sen ajan siihen tilan kehittämiseen. Ja kun meilläkin on se kaupunki tässä melkein niin kuin etupihalla, niin tehdä enemmän sitä yhteistyötä niiden kuluttajien kanssa ja olla niin kuin tekemässä heidän kanssa sellaisia juttuja, että mitä he haluaa, että voitaisiin sitten rakentaa sen pohjalta sitä tuotantoa. Ja sinne kuuluu vahvasti ne eläimet ja lantaa ja muuta, että jos katsoo jotenkin hetkisiä markkinatilanteita, niin ei halua olla kovin riippuvainen esim. Lannoitteista. Hyvä. Nyt mä kiitän teitä molempia. Chatissa on aika paljon keskustelua. Jääkää paikan päälle, jääkää vastaamaan. Kiitos. Kiitos Susanna. Kiitos Antti. Taas kiitos. Kerran. Mahtava esitys. Meillä on ollut aina mukana tieteen ja tutkimuksen näkökulma näissä webinaareissa, niin tänäänkin meillä on ilo ja kunnia kuulla tänään 2 ansioitunut tutkijaa ja asiantuntijaa. Ensin toivottavasti huomenta Janne Helilälle Sykestä. Hyvää huomenta, Janne. Janne on toiminut Sykessä 20 vuotta suurelta osin maatalouden ja luonnonsuojeluun liittyvissä tutkimus- ja asiantuntijatehtävissä. Hän on ollut mukana muun muassa arvioimassa maaseutuohjelman tuottamia ympäristöhyötyjä, erityisesti perinnebiotooppien hoidon toteutusta ja vaikuttavuutta. Ja useimmiten Jannen tutkimuspöydältä löytyy pölyttäjiä. Hyvää huomenta, Janne. Ole hyvä. Lava on sinun. Huomenta vaan. Kiitoksia kutsusta. Koitetaanpa tuosta avata esitys ensin. Tuliko sinne näkyviin? Hyvin näkyy. Mahtavaa. No hyvä. Kiitoksia. Toivotaan, että yhteys toimii myös täältä Espoo 5G-vyöhykkeeltä, kun se kerran toimi tuolta Posioltakin. Niin päästään kunnialla maaliin asti. Joo, tosiaan niin näitä mun esityksen aiheita tuossa jo edellä Juha ja Susanna omissa puheenvuoroissaan viittasikin näihin moneen asiaan, mitä tässä on nostamassa esiin, niin tässä vähän semmoinen laajempi katsaus siihen, että millä tavoin laidunnus liittyy sitten luonnon monimuotoisuuteen. Mutta tosiaan niin, mitä tulee maatalouden luonnonsuojeluun ja maisemansuojeluun, niin
siinä asiassa kyllä karjankasvattajat ja ympäristöasiantuntijat on keskenään hyvinkin samalla aaltopituudella, että siinä ei niin kuin mitään, näissä asioissa ei mitään varsinaista ristiriitaa kyllä ole. Että se on, siitä on ihan vaikka yksimielisyys kyllä, että niin laiduntavat eläimet ylipäätään niin on maatalousalueella aivan keskeisen tärkeitä luonnon monimuotoisuuden ylläpitäjiä. Ja käytännössä aina siellä, missä laidunnus loppuu, niin siellä se alueen luontoarvot kääntyy sitten laskuun varsin nopeasti. Ja tosiaan ihan tavallisella peltonurmillakin niin laiduntavista eläimistä on hyötyä etenkin peltolinnustolle ja sitten monille selkärangattomille. Mutta aivan erityinen arvo on sitten näillä peltojen ulkopuolisilla niitty- ja metsälaitumilla ja rantalaitumilla. No se tosiaan meidän ympäristötutkijoiden ja karjankasvattajien yhteinen huoli on sitten siinä, että karjatalous nyt on ylipäätään ollut vähenemässä ja keskittymässä kannattavuuspaineiden takia. Ja näiden luonnonlaitumien osalta tietysti vielä se, että ne on niin kuin teknisesti hankalampia ja tuottavuudeltaan heikompia, niin on sitten laskenut niiden käyttöä, mikä on luonnon kannalta ongelma. No tuolla maatalousalueella ylipäätään, niin maatalousalueellahan nyt ylipäätään mielletään ensisijaisesti peltoja, ajatellaan, niin niitä on siellä paljon, mutta niin pellot kun koostuu lähinnä vilja- ja nurmikasveista, niin siellä se luonnonvaraisten lajien määrä on yleensä pieni. Meillä on paljon näitä lajiköyhiä alueita, mutta sitten on pientareita ja metsäsaarekkeita, on tämmöisiä vähemmän muokattuja alueita, niin niitä on vähän kohtalaisen paljon ja niillä on elää sitten luonnonvaraista lajistoa kohtalainen määrä. Mutta sitten aivan erikseen on nämä luonnonlaitumet, joita on nykyään hyvin hyvin vähän jäljellä ja joilla taas sitten on lajimäärät on hyvin suuria. Tosiaan niin kuin tuossa Juhakin jo edellä viittasi, niin nämä perinnebiotoopit, eli erilaiset luonnonlaitumet, niin ne on tällä hetkellä meidän maassa niin luontotyypeistä kaikkein uhanalaisimpia. Kaikki sekä puustoiset että avoimet perinnebiotooppityypit on nykyään niin vähissä, että niitä voidaan pitää uhanalaisina. Ja sama näkyy sitten myös tuolla maatalousalueiden lajiston puolella. Sielläkin niin maatalousalueiden uhanalaisista lajeista niin lähes kaikki on luonnonlaitumilta. Ja ennen kaikkea kuivia niittyjä, suosivia lajeja on näiden uhanalaisten joukossa. No, ylipäätään on puhuttu viime vuosikymmeninä paljon, että maatalousalueiden luonto on köyhtynyt, niin siinä on nämä, tässä näkyvät kolme keskeistä syytä, että nämä tuotantotavat ja suunnat on tässä muuttunut aika lailla viime vuosikymmeninä ja sen seurauksena sitten niin peltoalueella on näitä tärkeitä elinympäristöjä vähentynyt hyvin paljon, kun peltolohkoja on rationalisoitu ja laajennettu. Ja tähän liittyen sitten tuo peltomaisema on ylipäätään yksipuolistunut, että siellä on vähemmän niitä saarekkeita ja pientareita ja muita alueita kuin varsinaisia peltoja. Ja käytännössä kaikkiin näihin asioihin liittyy myös tämä laidunnus ja sen väheneminen, että se on voimistunut näitä tekijöitä ja haittoja. Tosiaan jos luonnon kannalta ajatellaan, niin laidunnusta tarvittaisiin eniten täällä maamme eteläosissa. Täällä eteläosassa lajisto on useimmissa eliöryhmissä niin kaikkein monipuolisinta. Ja täällä on myös näitä vanhoja arvokkaita perinnebiotooppikohteita eniten, niin kuin tuossa oikeanpuoleisessa kartassa näkyy. Ja käytännössä niin 10-20 vuoden kuluessa, niin jos laidunnus loppuu, niin nämä lajirikkaat alueet metsittyy ja niiden luontoarvot sitten menetetään. No, tähän liittyen sitten kolikon kääntöpuoli on se, että tosiaan kun karjataloutta tarvittaisiin täällä etelässä, niin se on sitten kuitenkin viime vuosikymmeninä ollut vetäytymässä pohjoiseen päin. Että se on tietysti hyvä juttu sinänsä,
että tuolla keskisessä Suomessa niin karjataloudella on tällä hetkellä vielä paremmat edellytykset säilyä ja sitä kautta niin siellä on sitten myös paremmin potentiaalia ylläpitää näitä luonta-arvoltaan merkittäviä luonnonlaidun kohteita. Tässä nyt on vähän listattu erilaisia lajiryhmiä, jotka laidunnuksesta eri tavoin hyötyy, että näitä on tosiaan suuri joukko. Eniten ehkä puhutaan monesti luontoväen keskuudessa kasveista, että perinnebiotoopeilla on hyvin monipuolinen kasvilajisto, joka on tämmöistä monesti pienikokoista ja nimenomaan matalaa kasvillisuutta vaativaa lajistoa. Samoin liittyy jäkäliä ja sieniä. Ja tosiaan linnusto hyötyy hyvin suurelta osin näistä luonnonlaitumista ja ennen kaikkea rantalaitumista. Valtaosa näistä tämän päivän hyvistä lintujärvistä on ollut aikaisemmin rantalaitumina ja nyt tällä hetkellä muun muassa Helmi-ohjelmalla sitten pyritään kunnostamaan näitä lintujärviä enemmän sen kaltaiseen tilaan kuin ne oli silloin, kun ne vielä oli laidunnettuja. Ja sitten tuolla hyönteispuolella on myös hyvin paljon luonnonlaitumia vaativia lajeja, perhosia, kovakuoriaisia ja mesipisteisiä, jotka hyötyy tästä niiden monipuolisesta kasvillisuudesta ja matalasta paljaasta maapinnasta. Ja tosiaan tässä on esimerkkinä vaan, että niin tosiaan nämä luonnonlaitumet ja etenkin rantalaitumet niin on peltolinnuston kannalta niin hyvin, hyvin tärkeitä alueita, että niillä nämä lintutiheydet on keskimäärin selvästi suurempia kuin viljelyillä pelloilla. Ja ylipäätään niin tämä peltolinnuston kannan kehitys niin on tässä viime vuosikymmeninä niin ollut paljon seurausta siitä, että niin karjatalous on vähentynyt ja keskittynyt ja tuotanto muuttunut. Että tuossa jo edelläkin Susanna mainitsi nämä pääskyset, niin ne on tosiaan sellainen yksi näistä lintoryhmistä, jotka niin joko joutuu lähtemään tai saapuu alueelle sen mukaan, onko siellä laidunnusta vai ei, että ne ei ilman karjaa kovin pitkään säily monestikaan. Ja yhtenä tämmöisenä näkyvänä lippulaiva-esimerkkinä voisi mainita hyönteispuolelta tämän pikkuapallon, joka on tämmöinen suuri ja näyttävä perhonen, jota tuolla Someron häntälänjoella on niin kuin Suomen parhaat populaatiot jäljellä, koska siellä on aivan erityisen laajassa mittakaavassa onnistuttu pitämään yllä näitä luonnonlaitumien hoitoa. Ja se onkin sen ansiosta Natura-aluetta. Ja tosiaan niin yhteiskunta myös tukee tätä sitten luonnonlaitumien hoitoa. Tuossa edellä chatissa vähän viitattiinkin näihin ympäristösopimuksiin, niin nämä tosiaan nämä monimuotoisuuden ja maisemanhoidon ympäristösopimukset on varmaan monelle karjankasvattajalle, joka luonnonlaitumia käyttää, niin aivan elinehto sille, että niitä ylipäätään kannattaa käyttää. Niitä on noin 35 000 hehtaaria tuen piirissä tällä hetkellä. Suurimmat alueet on tuossa rannikon seutumilla, missä on monesti tämmöisiä laajempia, yhtenäisempiä rantalaidun alueita, joita on sitten myös helpompi hoitaa. Ja nykyään Suomessa tosiaan näitä luonnonlaitumia on sen verran vähän jäljellä, että niistä sitten yhä kasvava osuus, selvä valtaosa on nykyään jo näiden ympäristösopimusten piirissä. Ja tässä tulevalla ohjelmakaudella niin näiden määrää myös niin kuin tuon ympäristöministeriön Helmi-ohjelman tavoitteiden kannalta niin pyritään kasvattamaan ja näiden sitten uusien kohteiden alkukunnostukseen on myös niin kuin saatavilla tukea näiden ympäristösopimusten osana. Siinäpä mun esitykseni olikin. Kiitoksia, niin voin jäädä tuohon chattiin sitten vastailemaan, jos jollain on jotain erityistä kysyttävää. Kiitos Janne. Täällä on itse asiassa kysymyksiä nyt jo ja käydään niistä muutama läpi. Täällä on
kommentti, johon itsekin ehkä kiinnitin huomiota, että Juha kommentoi, että esityksesi perusteella laidunnus on biodiversiteetin kannalta todella tärkeää. Miten tämä näkökulma tuodaan julkiseen keskusteluun? Ja kun itse tietysti aloitit esityksen siitä, että karjan kasvattajilla ja ympäristöihmisillä usein itse asiassa on hyvinkin samanlaisia intressejä, kuitenkin jos nopeasti katsoo keskustelua, niin se ei aina siltä tunnu. Mikä oma näkökulma tähän näin? No, nyt tässä ehkä viimeisenä vuosina tätä ympäristökeskustelua karjan ympärillä niin on aika pitkälle vallinnut nämä ilmastoasiat ja ilmastonäkökulmat, että se on vähän semmoinen viestinnällinen ongelma sitten, että nämä maisema- ja monimuotoisuusasiat on jäänyt niin kuin paitsioon. Niistä ei ole puhuttu samassa laajuudessa. Että on lähinnä nähty se kolikon yksi puoli, se ongelma siitä, mutta ei ole nähty niitä hyötyjä. Yksi asia tietysti, mikä vielä kiinnitti huomiota, on tästä, että laidunnuksen määrä ja suunta, niin itse asiassa Tuija kommentoi täällä sitä, että laidunnuksen että suuntaus on pikemminkin, että laidunnus tulisi lisääntymään maitotiloilla ja pohja on itse asiassa saavutettu. Mikä on tutkijan näkemys tähän tulevaisuuden kehitykseen? No mä en sinänsä niin kuin maatalous... En ole agronomi, että mulla ei ole kunnon käsitystä siitä, että miten maatalous Suomessa olisi kehittymässä lähivuosikymmeninä. Että siihen nyt en pysty oikein ennakoimaan, että mikä se karjatalouden lähitulevaisuuden näkymät tällä hetkellä on. Että siihen varmaan siellä joku muu paremmin voi ottaa kantaa. Joo. Yksi kysymys vielä. Haluatko vielä ehkä niin kuin kerrata ja kertaan vielä näkemyksen siitä, että jos me tarvittaisiin laiduntamista Etelä-Suomeen, niin millä keinoilla tämä tapahtuisi? No ehkä se tällä hetkellä realistisin keino olisi se, että nykyään täällä Etelä-Suomessa etenkin alkaa olla jonkin verran karjan tai lampaiden kasvattajia, jotka sitten etsii vuokralaitumia aika laajaltakin alueelta. Nimenomaan näitä ympäristösopimusalueita, ja että sillä tavalla niitä eläimiä voitaisiin ainakin, vaikka niitä eläimiä ehkä alkaa olla vähemmän niin määrällisesti, niin niitä saataisiin kuitenkin sinne, missä niitä tarvitaan. Eli hoitamaan niitä ympäristökohteita, just näitä luonnonlaitumia. Jos saataisiin näitä vaan niin kuin vuokramaiksi käyttöön, niin sillä tavalla kuitenkin, vaikka niitä viljelijöitä olisi kappalemääräisesti vähemmän ja ehkä eläimiäkin, niin kuitenkin niin niitä eläimiä saataisiin sinne, missä niitä tarvitaan. Hyvä. Kiitos Janne. Jäät paikan päälle. Chatissa on aktiivista keskustelua. Nyt saa Janalta kysyä myöskin suoraan chatissa. Kiitos. Mä halusin tässä vaiheessa toivottaa seuraavaksi meidän tutkijavieraaksi Maiju Pesosen Lukesta. Huomenta, Maiju. Huomenta. Maiju, toimit tutkijatohtorina Luonnonvarakeskuksessa Nurmet ja kestävä maatalousryhmässä. Sinulla on 20 vuoden kokemus naudanlihatuotantoon liittyvistä tutkimuksista, mukaan lukien emolehmätuotantoon, lihartuiset naudat sekä ruokinta. Ja ehkä tämmöinen niin kuin asia, mikä jäi minulle mieleen, kun etukäteen keskustelimme, että nauta plus nurmi muodostavat erottamattoman kokonaisuuden. Haluatko avata tätä ajatusta ja käydä esityksesi läpi? Olemme kuulolla. Kiitoksia. Mä haluaisin nyt ensinnäkin yrittää jakaa tämän mun työpöydän täältä näin ja toivottavasti, että se nyt onnistuu kohtuullisen hyvin. Jos saat esitysmoodiin. Esitysmoodiin vielä. Nyt näkyy loistava. Noin, kiitoksia. Ja nyt ensinnäkin kiitos Juhalle ja isähahmo Antille, Susannalle ja Jannelle niin kuin omista alustuksista. Mun on huomattavasti helpompi lähteä tästä eteenpäin. Ja vielä mun taustasta sen verran, että mä tosiaan olen emolehmäihminen, eli toisin sanoen tämä mun esitys kyllä sitten painottuu hyvin vahvasti emolehmätuotantoon ja naudanlihan tuotantoon, eli se on mun erikoisosaamisalue. Ja
Mun hommahan oli nyt vähän aukaista tätä raakaa todellisuutta, eli numeroita näiden asioiden takana. Ja yritetään tässä esityksessä nyt pysyä ensinnäkin aikataulussa, mutta toisekseen käydä vähän läpi, että mihin niin kuin tämä homma meillä Suomessa perustuu, mikä on oikeasti se ero niin kuin muun maailman toimintaan, mistä tulee ravinnekuormitukset, mitä toimenpiteitä voidaan tehdä ja mihin on mahdollisuus panostaa ja mihin tulisi panostaa ja lopuksi vedetään asiat yhteen. Tietyllä tavalla valitettavasti meillä on aika vahvasti niin kuin negatiivislähtöinen suuntautuminen ollut asioihin, mutta nyt kokonaisuuden kannalta pitää mielessä, että meillä on tosi iso rooli nautakarjataloilla niin kuin Suomen elintarvikesektorilla ja raha- ja ravinnevirtojen osalta, pellon käytön osalta, johon Juha niin kuin myös tuossa mainitsi, ja maatalouden työllisyyden osalta. Tämä on Pirkkajärven ja Järvenrannan tutkimuksesta 2018, johon liittyy tämä taulukkokin, jota en tule käymään sen enempää läpi, koska moni on varmaan sen jo nähnyt, mutta se, mihin me tullaan esityksessä kiinnittämään huomiota, on turvemaat, se, että meillä on tietyllä tavalla herkät vedet, mutta meillä on runsaat vesivarat, johon naudanlihan tuotanto tai yleensä nautatuotanto on erittäin hyvin linkittynyt, ja meillä on tämä nurmi, ja meidän pitää tämä nurmi itse asiassa hyödyntää entistä paremmin. Vähän globaalia näkökulmaa asiaan, koska suomalaiset tykkää niin kuin vertailla asioita tiettyyn mittakaavaan saakka, ja se mikä nyt niin kuin asioissa korostuu on liiaksi, on se, että meillä verrataan meidän tuotantoa globaaliin tuotantoon. Ja jos otetaan asiat ihan oikeasti pöydälle, niin missään muualla maailmassa ei hyödynnetä nurmea samalla tavalla kuin meidän tuotannossa. Kaikkialla muualla otetaan siihen hyvin vahvasti johonkin vaiheeseen, varsinkin naudanlihan tuotannossa, väkirehut mukaan, ja noissa sinisessä pisteessä se loppukasvatus viimeiset noin 150 päivää suorittaa pelkällä väkirehulla, jolloin itse asiassa nämä ravinnepäästöt on aivan erilaiset. Toinen asia, mikä meillä on erilaista, on, että meillä kuitenkin on kohtuullisen vähän näitä nautoja sitten loppupeleissä, ja ne sijoittuu kohtuullisen laajalle alueelle. Ja sitten meillä on itse asiassa kovin laaja peräinen tuotanto senkin puolesta, että meillä on sekä lypsylehmiä, meillä on emälehmiä, ja kaikki käytetään hyväksi. Tämä kannattaa muistaa aina, kun käydään keskustelua naudanlihan tuotannosta, nautatuotannossa, maidon tuotannosta. Se, että meillä intensiteetti ei ole suuri, on meille positiivinen asia. Jos eläinmäärät on korkeat, ja tämä on sellainen asia, joka korostuu myös Euroopassa, jos eläinmäärät on korkeat, ne nurmen edulliset vaikutukset katoaa. Jos pellon määrän osuus on suuri, vaikutukset korostuu, mutta meidän pitää mielessä se, että maankäyttö on yksi iso asia, joka keskusteluttaa nautatuotannon osalta, ja meidän pitää ottaa huomioon, että me ei saada kuitenkaan sitä isoa peltopinta-alaa olla hyödyntämättä, vaan sille pitää aina olla se sieltä tuotannosta se korvaus siihen peltoon, mitä siitä niin kuin on tuotannossa mukana. Yksi asia, mikä pitää mielessä, kun puhutaan naudoista ja mietitään sitä ympäristövaikutusta, on, että globaalisti 40% maatalousmaasta kelpaa lähinnä nurmituotantoon. Kaksi kuvaa, toinen on Ranskasta. Toi jyrkkä rinne, johon itse en kyllä missään tapauksessa halusi mennä paalaamaan yhtään mitään. Se paali lähtisi vierii tuosta jonnekin aivan muualle kuin missä sen pitäisi olla. Ja toi nauta käyttää sen nurmen siinä hyväksi. Toinen kuva on Tanskasta. Tanskassakin on alueita, jotka soveltuu paljon paremmin nurmen tuotantoon ja itse asiassa tuommoiselle vähän pienemmälle lehmälle, mitä normaalisti on nähty. Miten meillä Suomessa? Meillä Suomessakin tilanne on se, että nautatuotanto, kuten Janne tuossa viittasi, on keskittynyt nurmen tuotantoalueelle, sinne alueelle, missä se nurmi kasvaa parhaiten, missä se nauta pystyy hyödyntämään sen nurmen parhaiten. Ja toki, jos me ajatellaan vesistöjä, niin me tarvittaisiin itse asiassa tuonne etelään niitä laiduntavia nautoja paljon enemmän. Ja lampaita. Pitää ottaa sekin huomioon. Nurmella itse asiassa on lukuisia positiivisia vaikutuksia. Tämä on Perttu Virkajärven dia vuodelta 2019, joku on sen ehkä kenties nähnytkin. Mutta se, miksi me tarvitaan sitä nurmea ja me tarvitaan sitä nautaa, niin nurmi vähentää sitä erosiota. Se pitää maanrakennetta yllä, se lisää hiilivaroja ja se ottaa tehokkaasti ne ravinteet kiertoon, mitkä sen nauta tuottaa. Meillä on ne nurmipolkkausvit, joita me voidaan hyödyntää ja me lisätään biodiversiteettiä ja maiseman esteettisyyttä, joka on tullut itse asiassa meidän viljelijäpuheenvuorossa jo esille. Ja näistä kaikista löytyy suomalaisia pohjoismaisia tutkimuksia.
se, mikä pitää pitää muistissa on, että se on eri kuva pelkästä nurmesta, pelkästä naudasta, vaan nämä kulkevat käsikädessä yhdessä. Kun me katsotaan nämä meidän lokaaleja niin kuin vaikutuksia, me pitää aina pitää mielessä niin kuin tietty niin kuin järjestys tässä. Se eläintiheys, se eläintuotannon maa-alaosuus koko maapinta-alasta, se tuotannon ympäristötehokkuus ja kuinka herkkä se ympäristö on. Ja tällä ajattelumallilla me pystytään sitten niin kuin luomaan se, että missä me oikeasti mennään meidän ympäristövaikutusten kannalta. Valitettava tosiasia on, että kun ruvetaan asioita laskemaan, meillä on tietyt kertoimet, meillä on tuotanto, joka aiheuttaa tiettyjä päästöjä, ja kun lasketaan, niin nämä kertoimet ja päästöt otetaan huomioon aina laskennassa. Yksi asia, mikä myöskin pitää pitää mielessä, että edelleen meillä esitetään tuloksia hyvin vaihtelevasti, kun on meidän tuotannosta kysymys. Siellä on elopainokiloa, siellä on teuraspainokiloa, siellä on maitokilogrammaa, siellä on korjattuja maitokilogrammaa, siellä on ihan mitä tahansa. Ja tämä on tarkka asia ottaa se, mikä yksikkö on käytetty, niin todella tarkasti sitten, kun tulkitaan asioita huomioon. Ja näistä nyt sitten, miten ne liittyy niin kuin nautakarjatalouteen ja yleensä karjatalouteen, niin sieltä aina tulee niitä päästöjä ja tietyt osuudet päästöistä on sitten niin sanotusti laitettu siihen tiettyyn kohtaan sitä tuotantoa. Ja jos ajatellaan nyt sitten niin kuin meidän nautatuotantoa, niin oikeasti mistä tulee eniten päästöjä, niin kuin laskennallisesti on sieltä niin kuin rehujen viljelyn osalta. Seuraavaksi niiden tulee sitten niin kuin siitä ruoansulatuksesta. Ja tässäkin on se, että maidon tuotannossa niitä tulee niitä päästöjä vähän vähemmän kuin sitten, ja kasvavien nautojen tuotannossa kuin sitten siellä emolehmätuotannossa. Ja sitten on nämä lannan ravinteet ja sen lannan hyödyntäminen. Sieltäkin tulee päästöjä, mutta niiden osuus on sitten niin kuin vähän vähempää. Ja tämä on tosiaan se, kun ruvetaan asioita laskemaan. Mites meillä Suomessa sitten tämä homma menee, niin kun katsotaan, mitä naudat syö ja mitä meillä tuotetaan? No, historiallisesti meillä on tuotettu kuivaa heintä, meillä on ollut laidunta vähän enemmän, mutta nyt sitten se on säilörehua, mitä me hyödynnetään. Ja koska sillä oli niin iso merkitys, niin tässä on tiettyjä pointteja, joita pitää ottaa huomioon, että me saadaan ne päästöt sieltä niin kuin laskennallisesti vähemmäksi. Meidän pitää nostaa satotasoa, meidän pitää panostaa ympärivuotiseen kasvipeitteisyyteen ja monipuolisuuteen. Miten meidän tuotannossa tämä kaikki panokset sitten tämä karkearehu käytetään? No, kun katsotaan kaikkia meidän nautoja, niin meidän tuotannosta nurmisäilörehun ja laitumen osuus on 43%. Koska meidän nurmet eivät ole kovin pitkäikäisiä, niin me tarvitaan siellä niin sanotusti nurmen uudistusta, jolloin siellä sitten on näitä muita säilörehuja ja karkearehuja, että osuus on sitten sieltä niin sanotusti naudan ruokinnasta se 12%. Sitten meillä on se rehuvilja ja sitten meillä on se sivutuotteet, johon kuuluu myöskin tässä tapauksessa sitten valkuaisrehut. Nämä sitten käytetään siellä tuotannossa hyväksi ja sieltä tulee tiettyjä osuuksia sitten niin kasvihuonekaasuja tiettyistä kohdista ja siihen sitten vaikuttaa sitten se, että minkälaista se tuotanto on. Ja tuotantomäärä on se, mikä on siellä aina sitten toisella puolella, joka sitoo sitä hiiltä ja sitten niin kuin nämä toimenpiteet, mitä siellä niin kuin tehdään tilalla, niin sieltä sitten vapautuu sitä hieltä. Ja sitten meillä on tuo nurmi, josta me tiedetään itse asiassa vielä turhan vähän, että kuinka paljon se oikeasti sitten sitoo. Tähän perustuu semmoiseen evoluuttiseen hyvin, hyvin pitkäaikaiseen prosessiin tämä nauta. Siellä on se yhteyttäminen ja sitten siellä on se, että miten se nauta syö sitä nurmea ja miten se nauta käyttää sitä hyväkseen. Ja sieltä sitten valitettavasti tulee sitä metaania, koska niin kuin siellä vapautuu sitä vetyä sieltä niin kuin periaatteessa pötsissä ja se vety pitää sitten jonnekin sitoa, ettei siitä tule kaasuilmapallo siitä nautasta. Ja tässä tapauksessa sitten se metaani tulee röyhtäisynä ulos. Ja kuinka paljon siinä ruokinnassa on sitä kuitua, niin se vaikuttaa siihen, että kuinka paljon sieltä tulee sitten metaania. Ja tämä metaanihan on nyt kovin nopeakiertoinen kaasu, johon niitä sitten tutkimuksellisesti on sitten ulkomailta ainakin havaittavissa, että laskenta on todennäköisesti vähän sitten muuttumassa. Se, mikä pitää pitää mielessä on, että nauta ei tuota yhtään sen enempää metaania, kun se on syönyt sitä hiiltä siitä nurmesta. Ja niin kuin, tämä on niin kuin semmoinen kiertotalous, jota pitää niin kuin koko ajan kunnioittaa, että siitä ei sitten niin kuin päästä pois. Maidon tuotannon hiilijalanjälki ilman maankäytön muutoksia, niin me ollaan Suomessa kohtuullisen hyvällä tasolla tästä asiassa.
Eli meillä se nyt on siinä noin 1 hiilidioksidiekvivalent per kilo maitokiloa kohden näiden uusimpien tutkimuksien mukaan, mutta sitten jos me otetaan niin kuin sinne maankäytön muutos mukaan, niin sittenhän se vähän nousee, mutta toki se nousee myöskin sitten muualla Euroopassa. Jos me otetaan sitten naudanlihan tuotanto siihen rintalle, niin täällähän nyt isoimmat vaikutukset on sitten juuri itse asiassa sillä pötsifermentaatiolla ja sitten itse asiassa kuinka sitä peltoa on siellä käytetty sinne nautojen niin kuin tuotantoon. Ja tässähän on se, että kun meillä 80% naudanlihasta tulee sieltä maidon tuotannon niin kuin sivutuotteena, niin meillähän nyt sitten sen naudanlihan se niin sanottu hiilijalanjälki on aina pienempi kuin tämän emolehmätuotannon puolen hiilijalanjälki. Tämä pitää pitää mielessä. Mutta mehän ei tiedetä, kuinka paljon oikeasti meidän niin kuin naudat sitten emolehmän puolella syö. Ja toisin sanoen se, että meillä olisi enemmän niin kuin näitä mittausvaihtoehtoja meidän tuotantoon, olisi erittäin positiivinen asia. Tämä kuva on Jalasjärveltä siitossontikasvattomassa, jossa itse asiassa nämä sonnit nyt tässä ne on rehun mittauskokeessa siinä, ja niitä katsotaan, että kuinka hyvin ne käyttää sen rehun hyväksi. Eli nauta syö sitä kuiva-ainetta, sieltä tulee metaania, mutta se metaanin tuotanto aina riippuu siihen, että mitä niille naudille syötetään. Toinen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, on se, että meillä on se valkuaisrehut, jota muualla maailmassa käytetään hyvin paljon enemmän, mitä meillä Suomessa. Meillä kaikki valkuaisrehut kannattaisi käyttää maidon tuotantoon ja unohtaa ne koko ajan niin kuin naudanlihan tuotannossa. Ja tällä on vaikutusta siihen, että kuinka paljon sieltä tulee niitä dityppioksidipäästöjä, koska se niin sanotusti typpi sieltä menee osittain sitten lantaan. Ja huono aasinsilta, mutta tästä päästään sitten pohjaveden niin kuin maksimiin nitraattiosuuksiin. Ja mehän ollaan Suomessa kohtuullisen hyvällä tasolla tässä asiassa. Turvemalta huuhtoutuu aina typpeä. Ja karjanlannasta kokonaistyppää, että jonkin verran huuhtoutuu ja karkeat maat pidättää heikommin typpeä, mutta kun katsoo tätä karttaa, niin mehän ollaan ihan ok. Ja sitten kun ottaa sen vertailukohdan muualle maailmaan, niin me ollaan itse asiassa, vaan Eurooppaankin, me ollaan tosi hyvällä tasolla. Ja tämä johtuu oikeasti siitä, että meillä nautatuotannossa käytetään valkuaisrehut paljon niin kuin tehokkaammin ja tarkemmin hyväksi kuin sitten itse asiassa muualla Euroopassa. Sama fosforin osalta, eli tämäkin on Pertun vanhoja dioja. Ja jos ajattelee nautatuotantoa, niin fosfori, niin kuin pellon P-luku on itse asiassa hyvällä tasolla. Tosin siellä on yksittäisiä piikkejä ja ne johtuu sitten ihan tilusjärjestelmistä. Sitten meillä on nämä turvemaat ja tämä on niin kuin se pieni haaste. Jos yhtään muistatte sitä ensimmäistä Suomen karttaa, niin turvemaathan hyvin vahvasti asettuu samoille alueille, mitä meillä on nautatuotantokin. Ja täältähän sitä niin sanotusti hiilidioksidipäästöä tulee ihan turvemaiden niin kuin ominaisuudenkin muodossa, mutta itse asiassa turvemaatakin pitäisi käsitellä vähän eri tavalla sen turpeen paksuuden osalta, kun katsotaan sitten ravinnehuuhtoutumia. Eli ohutturpeiset ja paksuturpeiset turvemaat, niin niitä ei saisi käsitellä samanlaisena, vaan itse asiassa hyvinkin erilaisina kuormituksina, mitä sieltä sitten loppupeleissä tulee. Ja aivan uusia tutkimuksia nyt sitten ruukin osalta. Tämä on meidän vahvuus, tämä nurmi, ja sitä ei saa niin kuin unohtaa. Tähän meidän pitää panostaa, ja tämä meidän pitää käyttää parhaiten hyväksi. Se, miten tämä nurmi sitoo hiiltä, niin siitä on jo uusia tutkimuksia ja lisää tulee. Ja tulee myöskin sen turvemaan osalta, että miten oikeasti se kasvipeitteisyys siellä vaikuttaa. Mutta me tarvitaan lisää tutkimusta. Me tarvitaan pidempiä aikasarjoja, me tarvitaan erilaisia nurmikasveja. Meidän pitää ottaa enemmän selvää tuosta turvemaista. Ja meidän pitää pyrkiä kasvattamaan meidän nurmikasvien kestävyyttä. Maan kasvukunto on yksi olennainen asia, ja miten lantajalajit siellä vaikuttaa, ja tämä laiduntaminen. Tästä meillä ei ihan oikeasti ole Suomessa riittävästi tietoa. Meillä on useita eri niin kuin tapoja vähentää sitä kasvihuonekaasujen päästöjä. Ruokinnan optimointi ja eläinten jalostus on yksi olennaisia juttuja. Ja sitten meillä on niin kuin itse asiassa lantaan liittyviä juttuja, jotka varmasti tulee olemaan isoja juttuja. Mutta aina, kun ruvetaan niin kun asioita miettimään, että mitä voidaan tehdä, pitää myöskin ajatella se, että mitä pystytään tekemään, mitä tiloilla pystytään tekemään myöskin kannattavuuden kannalta. Ja jos ajatellaan ihan eläintuotantoa,
niin täällä ehkä se olennaisin asia on se, että niin kuin tuotannon pitää olla riittävän korkeata ja tuotannon pitää olla täsmällistä. 10 kohtaa kummastakin, joita ei nyt sen enempää kannata ruveta käyttämään siihen aikaa, mutta se, mikä meillä on niin kuin asian ydin, on se, että meidän pitää olla terveet eläimet, jotka soveltuu sille tilalle parhaan mahdollisimman tavalla, jolloin sitten saadaan se paras tulos aikaiseksi. Eli hävikin minimointi on yksi sellainen asia, jota pitää miettiä ihan joka portaassa meidän tuotannossa. Ja sitten toinen on se, että meidän pitää arvioida se tuotannon määrää käytettävissä olevaa peltohehtaaria kohden. Ja tätä kautta me saadaan niitä kasvihuonekaasuvähennyksiä mahdolliseksi toteuttaa. Tulevaisuus on tässä. Tuotanto tulee muuttumaan, siitä ei pääse mihinkään. Se nauta on paljon enemmän kuin se pelkkä hiili. Se pitää muistaa. Siellä oli isä Antti niin kuin esityksessä yksi tärkeä asia, joka niin kuin pitää muistaa. Nauta ei ole pelkästään se tuotannon väline. Naudalla on monta muutakin arvoa. Naudalla on myöskin se arvo, että se elää tietyllä tavalla symbioosissa ihmisen kanssa. Se on se kiertotalouden mestari. Siihen meidän pitää kiinnittää enemmän huomiota. Meidän pitää kiinnittää enemmän huomiota siihen, että me saadaan laidunnuskäytännöt meillä Suomessa niin kuin parhaalle mahdolliselle tavalle. Se pitää muistaa, että nauta tuottaa sitä korkealaatuista proteiinia ihmisravinnoksi kelpaamattomasta materiaalista. Ja itse asiassa eilen tuli just uusia tutkimuksia Australiassa ja ne luvut on aika isoja. Ja ton nyt Janne sanoi hienosti, eli nauta on tämän luonnon monimuotoisuuden ylläpitäjä. Se pitää oikeasti ottaa meillä Suomessa paljon enemmän keskustelua, mitä tällä hetkellä. Yhteenvetona, nyt mä menen jo vähän yliaikaa, mutta otan tämän nyt kuitenkin tästä näin. Eli ympäristöllisesti kestävä tuotanto muodostuu ihan samoista toimenpiteistä kuin se kannattava tuotanto. Tämä pitää pitää mielessä. Jos ei ole kannattavaa tuotantoa, meillä ei ole ympäristöllisesti kestävää tuotantoa. Tuotannon pitää olla suunnitelmista. Tästä me ei päästä yhtään minnekään. Jos me huithapeloidaan ihan tuonne tänne, niin me ei saada myöskään ympäristöllisesti kestävää tuotantoa. Meidän pitää niin kuin huolehtia peltojen kasvukunnosta ja panostaa siihen nurmen tuotantoon. Ja meidän pitää niin kuin vaikuttaa sitä siihen tuotantoeläinten tuotantopotentiaaliin. Ja niiden eläinten pitää soveltua niihin tilaolosuhteisiin parhaalla mahdollisella tavalla. Tuotannon hävikki on semmoinen asia niin kuin joka portaassa, ihan rehuhävikistä lähtien, niin ne pitää poistaa sieltä. Yleistyksiä tulisi välttää ja suotavaa olisi se, että tiedon ja tietoisuuden ja tunnustuksen lisääminen itse asiassa tuottajille olisi tosi hienoa, myöskin tälle erityisesti tälle meidän suomalaiselle tuotannolle. Meidän pitäisi tavoitella sitä mahdollisimman tarkkaa ravinnekiertoa. Ja itse asiassa tämä ympäristössä kestävä nautatuotannon perusajatuksena on se, että me hyödytään se nurmi sekä korjattu että laidunnettu ensiluokkaiseksi maidoksi ja herkulliseksi naudanlihaksi. Kiitoksia. Mä jätän tämän keskisuomalaisen kesäillan kanssa niin kuin vähän haaveilemaan kesästä. Kiitos Maiju ja kiitos kesän haaveilusta myöskin. Kysymys. Paljon asiaa. Asia, joka on joskin myöskin niin kuin monimutkaista. Niin, tutkijan näkemys. Miten me saadaan kaikki tämä asia ehkä niin kuin päätöksentekoon julkiseen keskusteluun paremmin kuin ehkä missä olemme tähän saakka onnistuneet. Jos ei kissa nosta sitä häntäänsä, niin kukaan ei sitä tee. Siis oikeasti niin kuin tässä pitää niin kuin ottaa härkää sarvissa ja kertoa jatkuvasti koko ajan se, mitä niin kuin suomalainen tuotanto oikeasti on. Ja mun mielestä me ei ole korostettu tarpeeksi niin kuin meidän nurmia ja sitä nautaa, tai yleensä lammasta, tai mikä tahansa, joka hyödyntää sitä nurmea. Siis se nurmi on niin olennainen osa meillä Suomessa, että se pitää niin kuin oikeasti ottaa aika vahvasti edelleen keskusteluun mukaan. Onko tämä sinun mielestä haaste myöskin tutkija ja tutkimusyhteisölle ottaa näkyvämpi rooli tässä keskustelussa? On tietyllä tavalla kyllä. Siis se on silleen haasteellista tulla tutkijanakin näistä asioista ulos, että sanotaan näin, että se globaali vaikutus tulee aika vahvasti keskusteluissa sitten siihen toiselle
kädelle. Ja tota, siinä vaiheessa sitten tutkija rupeaa ehkä herkästi selittelemään myös. Selvä. Kiitän sinua, Maiju, taas kerran erinomaisesta esityksestä. Jäät paikan päälle. Chatti laulaa. Ole mukana. Tästä meillä on myöskin erinomainen silta päivän paneeliin ja olemme täysin aikataulussa. Kello on varttiille 10. Meillä on erinomainen paneeli, joka pääsee nyt kommentoimaan päivän aikaan kuultuja näkökulmia sekä vastaamaan tietysti yleisiin kysymyksiin. Jos et nyt ole vielä aktiivinen chatissa, niin nyt on aika tehdä se. Meillä on 3 jäsentä. Ensin toivotan tervetulleeksi paikan päälle Liisa Pietolan. Liisa on MTK:n ympäristöjohtaja, maatalous- ja metsätieteen tohtori ja maanviljelyskemian ja fysiikan dosentti sekä tietysti myös maanviljelijä. Liisa on myös vahva kansainvälinen vaikuttaja. Mahtavaa, että olet mukana, Liisa. Kiitos. Toisena toivotan tervetulleeksi Eeva-Liisa Korpelainen WWF Suomesta. Eeva-Liisa toimii WWF:n suojeluasiantuntijana ja on koulutukseltaan biologi sekä maa- ja metsätaloustieteiden tohtori sekä pölyttäjäasiantuntija. Etukäteen vaihdettiin muutama sana. Eeva-Liisan mukaan luonnon monimuotoisuuden vaalimiseen tarvitaan ulkoilevia eläimiä, eikä perinneympäristöjen riittävä laaja hoito uhanalaisten lajien suojelun onnistumaan laiduntavaa karjaa. Kolmantena meillä on paikan päällä Silja Keränen. Silja on Vihreiden puoluevaltuuskunnan puheenjohtaja Kajaanista, diplomi-insinööri ja Vihreiden maatalouspoliittisen ohjelman työryhmän vetäjä. Sieltä ilmestyy myös tänä syksynä erittäin mielenkiintoinen ehdoton lukusuosituskirja nimeltä Missä syrjä sijaitsee, kun kaupunki ei ole kaikki. Laitetaan kamerat, me kaikki paneelistit päällä myös. Hyvä, olemme paikan päällä. Silja, aloitan sinusta. Mikä päivässä on olennaista ja mistä emme ole keskustelleet vielä tarpeeksi? Mä näkisin, että ne asiat, mitä on keskusteltu tähän asti, niin on ollut kaikki olennaisia. Eli siinä mielessä niin kuin oikein hyvä päivä ja ensinnäkin kiitos siis kutsusta ja mukava olla täällä. Kun kysyit tuota, että mistä ei olla keskusteltu vielä tarpeeksi, niin ehkä näkisin, että semmoinen niin kuin tulevaisuus laajemmin maataloudessa ja ruoantuotannossa, se on toki niin kuin lukuisan webinaarisarjan aihe itsessään, mutta näen, että aina kun puhutaan ikään kuin maatalouden tai oli se mikä toimiala tahansa, niin sen kehittämisestä niin jotenkin niin kuin näkyy eteenpäin, että mitä tulevaisuudessa näkyy ja millä tavalla ikään kuin asiat todennäköisesti tulee muuttumaan, niin siihen niin kuin peilaten sitä nykyhetkeä, niin sitä voisi ehkä, sivutaanko me sitä hieman tässä, mutta että toisaalta näissä asioissa, mitä tuli esille, niin on niissäkin pureksittavaa ja puhuttavaa. Miten Eeva-Liisa, olemmeko riittävästi tänään puhuneet tulevaisuudesta? No, kiitos paljon ja ylipäätään kiitos kutsusta tähän paneeliin. Mun mielestä tuossa alustuksessa tuli tosi hyvin esille se, että me tarvitaan edelleen sitä todentamista ja tutkimustietoa, sitä kaipaa sekä viljelijät että kuluttajat. Ja sitten toisaalta niin kun tulevaisuuden kannalta mun mielestä on tärkeää säilyttää se osaaminen siihen laidunnukseen liittyen, että se voi jatkua ja että me turvataan myös meidän perinnebiotooppien hoito myös tulevaisuudessa. Ja sitten mä voisin ehkä nostaa tässä muutamia yksittäisiä juttuja vielä mieleen, mitä tuli mieleen, niin me voitaisiin puhua myös karjan alkuperäisrotujen säilyttämisestä tässä yhteydessä. Ja sitten toisaalta myös sitten, kun halutaan sitä perinnebiotooppien hoitoa laajentaa, niin sittenhän meille tulee myös syrjäisiä laidun alueita, niin siihen meidän tarvii tai turvata se, että se onnistuu. Muun muassa siihen liittyy jopa sitten petovahinkojen torjunta ja tämmöiset seikat. Niin tämmöisiä nyt ehkä päällimmäisinä oli mielessä. Kiitos. Liisa, sinulle sama kysymys. Ehkä vielä sinulle vielä, että mistä emme ole tänään riittävästi keskustelleet? Kiitos. Kiitos kysymyksistä ja kiitos huikeista esityksistä ja keskustelusta jo tähän asti. Emme tosiaan ymmärrä vielä, kuinka paljon karjataloudella on niitä positiivisia
vaikutuksia. Ja yksi asia, joka jäi mielestäni nyt keskustelematta ja nostaa, niin on tämä veden riittävyys. Eli meidän pitää ottaa nämä paikalliset edut, suhteelliset vahvuudet. Suomi on humidi maa, meillä on 3% vaan meidän vuosivalumasta käytössä. Ja paljon puhutaan siitä, että karjatalous kuluttaa paljon vettä. No meillä saa kuluttaa. Meillä nurmi kasvaa ja eläimillä on riittävästi vettä ja se, tämä veden käyttö, se riittävyys ehkä voisi tässä niin kuin ajatellaan, kun verrataan globaaleja lukuja, niin ottaa vielä tähän niin kuin yhdeksi edulliseksi asiaksi, kun puhutaan positiivisista vaikutuksista. Hyvä, että vesi kiertää ja voidaan kasvattaa ruokaa, joka käyttää muuten maailmassa sen 80% makeasta vedestä, niin se ei ole täällä ongelma. Päinvastoin meillä on resursseja lisätä vaikka sitä. Ja ehkä sitten toinen asia, josta ei vielä keskusteltu, on se, että paljon puhuttiin nurmista, myönteisestä vaikutuksesta maan terveyteen ja nurmien osuus myös sitten niin, että nurmet auttaa ruokakasvien viljelyssä. Eli nämä nurmikierrot myös sitten tekee sen, että ruokakasvit, yksivuotiset kasvit, kasvikset, ne pystytään kasvattamaan terveemmässä maaperässä, joka on saanut nurmikiertoa, joka on saanut myös lantaa. Lanta on aivan äärettömän arvokas ravinnelähde, maanparantaja, ja sitä ei tänä päivänä niin kuin tunnisteta. Se tuli hyvin tänään aamulla tai tässä esille, mutta myös muidenkin kasvien viljelyssä. Ja paljon on tänään puhuttu, kun puhutaan karjataloudesta, tietenkin tulee märehtijät mieleen, mutta korostan myös sitten yksimahaisia, eli sikoja ja siipikarjaa, niiden lanta on yhtä lailla arvokasta. Ja myös sitten nämä eläimet ovat hyödyntämässä rehua tehokkaasti, koska vaikka kylväisimme sitä ruokakasvia, niin meillä on sääolot sellaiset, että tuppaa menemään välillä rehuksi, eli ei, myllyt ei otakaan vastaan vaikka sitä viljaa, niin me voidaan hyödyntää se biomassa, joka on tuolla pellolla kasvanut yksimahaisten avulla. Eli nämä lisät ehkä vielä tähän suuren palettiin, joka ollaan jo tänään avattu positiivisista ympäristövaikutuksista. Kiitoksia. Minulla on kysymys, kiertokysymys kaikille, ja se osittain liittyy siihen, mitä Maiju sanoi, että asiat on monimutkaisia, ja joskus tuntuu, että tutkijan on jopa vaikea ottaa kantaa keskustelua. Käydään Silja, Eeva, Liisa, kiertokysymys siitä, että mikä on tutkimuksen tiedon, ehkä jopa niin kuin yksittäisen tutkijan rooli yhteiskunnallisessa päätöksenteossa. Aloitanko Silja. Minä taas? Sinä aloitat. Joo, kiitos. Tutkimuksen rooli ja sitä kautta yksittäisenkin tutkijan rooli yhteiskunnallisessa päätöksenteossa minun mielestä, ja tässä voin sanoa, että myös puolueeni mielestä, niin on äärimmäisen keskeinen. Et niin kuin meidän, eli vihreitten, ja sitten toki myös niin kuin oma ajatukseni on se, että päätöksenteon on perustuttava tutkittuun tietoon, ja se on niin kuin ehdottoman tärkeää, että semmoista niin kuin mutuilua tai jotakin salaliittoteoria touhua tai sellaista, niin kuin semmoiseen ei mennä, vaan että ikään kuin sen niin kuin päätöksenteon taustalla on tieto siitä, että kuinka asiat on. Sitten on tietysti olennaista niin kuin, se, että et missä niin kuin politiikka sitten tulee mukaan, niin on se, että miten ikään kuin, miten ne arvot ja arvopohja ja kullekin niin kuin päätöksentekijälle tärkeät asiat niin tuodaan siihen mukaan. Et on tärkeää tietää niin kuin tutkimukseen pohjaten, että mitkä ne niin kuin faktat on ja asioiden mittasuhteet, mutta sitten ihan yhtä lailla päätöksenteossa täytyy olla mukana se niin kuin arvopohja ja sen ikään kuin sanallistaminen. Ehkä nyt tässä niin kuin maatalouspoliittisessa keskustelussa vedin siis muutama vuosi sitten vihreiden maatalousohjelman valmistelun, jota kiitos muun muassa MTK:n Marttila Juha silloin kiitteli, kun saatiin se hyväksyttyä. Niin ehkä tässä niin kuin maatalouspoliittisessa keskustelussa just se, että tiedetään esimerkiksi niin kuin eri tuotantotapojen tai tuotteiden niin kuin ilmastovaikutukset. Sitten toisaalta siellä on just näitä niin kuin positiivisia ympäristövaikutuksia perinnebiotooppien kautta, jotka on niin kuin luonnon monimuotoisuuden kannalta äärimmäisen keskeisiä.
sitten taas tämä niin kuin kansantalous ja niin kuin taloudelliset ja työpaikkavaikutukset ja sitten taas tämmöinen niin kuin maaseudun elinvoima ja se, että minkälaista elämä on eri puolilla maata ja että onko ikään kuin elämisen edellytyksiä myös laajemmin isojen kaupunkien ulkopuolella, niin kuin näihin kaikkiinhan liittyy tutkimustietoa ja ikään kuin taustaa. Ja sitten kun päätöksiä tehdään, niin niiden eri asioiden niin kuin ymmärtäminen ja ikään kuin, en tiedä onko se arvottamista, mutta että itse diplomi-insinöörinä niin kuin näen jonkin yhtälön siinä, että mitä kukakin niin kuin, ikään kuin arvottaa tärkeämmäksi tai että milleen ne niin kuin menee. Ja sitten siitä se lopputulema on niin kuin jonkinlainen. Et esimerkiksi kun ajatellaan niin kuin maatalouden rakennetta, että mikä on karjatalouden rooli siinä, mikä on yksimahasten rooli siinä, mikä on kasvituotannon rooli, ja sitten myös, että mikä siinä on esimerkiksi tämä niin kuin maantieteellinen jakauma Suomen sisällä, ja mitkä siinä on niin kuin tärkeitä asioita, niin tämä on ehkä sitten se, niin kuin, että kun siirrytään siitä tutkimuksesta poliittiseen päätöksentekoon, niin poliitikkojen ainakin mun mielestä on äärimmäisen keskeistä nimenomaan tunnistaa ne faktat ja sitten ottaa se niin kuin laaja kokonaisuus huomioon ja arvottaa se oma ikään kuin päätös ja mielipide näiden pohjalta. Eeva-Liisa, jos vastaat samaan kysymykseen tutkimustiedon roolista, mutta ehkä otat kiinni vielä tuosta Siljan pois siitä, että meillä on kuitenkin aina meillä on tutkimus ja sen jälkeen meillä on sitten kuitenkin arvot ja arvostukset, ehkä jopa priorisoinnit. Niin mikä on näkemyksesi siihen? Joo, kiitos. Mä oon itse tosiaan työskennellyt tässä nyt muutaman vuoden järjestökentällä, mutta sitä ennen olen itsekin ollut tutkijana ja tietysti koen sitä kautta, että se oikea tieto on se kaiken A ja O. Ja sitten sinänsähän tutkijoilla on se, että he usein keskittyvät aika pieniin yksityiskohtaisiin aiheisiin, mutta koen, että siellä on myös sit vielä sitä tiedon tarvetta, muun muassa niin kun vaikkapa nyt hiilen sidonta erityyppisissä laitumissa eri olosuhteissa. Me tarvitaan ihan oikeasti ne numerot, niitä kaipaa myös tuottajat ja kuluttajat. Mutta sitten on myös semmoisia laajempia linjoja, mitkä sitten pohjautuu niinku laajempaan tutkimukseen. Nyt tähän aihepiiriin liittyen, niin kyllähän meillä on sinänsä laaja konsensus varmasti kaikilla siitä, että niitä eläintuotteita pitää vähentää, ei kokonaan lopettaa, mutta siirtyy kasvispainotteisempaan. Niin kuin me tiedetään, niin se liittyy ilmastoon ja sitten ihan meidän omaan terveyteen, että me vaan syödään pääsääntöisesti liikaa lihaa. Ja sitten taas toisaalta tähän luonnon monimuotoisuuteen liittyen, mitä nyt tulee niin kuin tutkimuskentältä mieleen, niin nämä uhanalaisuusarvioinnit, se on ihan puhdasta faktaa, että mitä me tiedetään muun muassa perinnebiotooppien ja ylipäätään maatalousmaiseman lajiston uhanalastumisesta. Ja siellä on sitten lajiston uhanalastumisen lisäksi niin kuin perinnebiotooppien luontotyyppien uhanalaistuminen. Eli meillähän on yhteensä niitä tyyppejä Suomen maassa 40, niin kuin ihan näistä kedoista ja niityistä, sitten tulvaniittyihin ja metsälaitumiin ja hakamaihin. Ne on kaikki uhanalaisia, eikä mikään ole niin kuin turvatussa tilassa. Ja sitten meillä on peräti yksi kokonaan hävinnyt luontotyyppi, nimittäin lepikkoniityt. Ja sitten tulee just tämä, mitä Silja tuossa toit, että sitten tulee niinku se seuraava steppi, mikä on se arvovalinta, että pidetäänkö me tätä tärkeänä. Ja itse näen silleen, että tietysti lajistolla on oma itseisarvonsa, mutta se on myös omanlaisensa vakuutus meille ihmisille, että me säilytetään toisaalta niitä taitoja käyttää maata eri tavalla kuin vain viljellä kasveja pellolla. Ja sitten myös sieltä voi jopa löytyä lääkeaineita ja muuta, mitä tiedetään, että se biodiversiteetti on tärkeää ja ei se pelkästään, että joku laji säilyy jossain muualla. Me tarvitaan se Suomessa, koska se geneettinen vaihtelu on aina niin kuin paikallista ja tänne sopeutunutta. Ja ehkä sitten vielä siitä tutkimuksen roolista, niin mä haluaisin, että laidunnuksesta ei puhuta silleen kahtiajakoisesti, että perinnebiotooppilaidunnus hyvä ja sitten nurmilaidunnus huono. Sielläkin niin kuin kuultiin jo tuossa viljelijöiden puheenvuoroissa, niin
voidaan tehdä semmoista kiertoa ja tilannekohtaista laidunnusta, että se nurmi saa kasvaa ja sitoo hiiltä. Ja siellä voi olla jopa pölyttäjille kasveja samalla, kun se laidunnus on päällä. Et se ei välttämättä tarvitse olla se lyhyeksi syöty sitten sielläkään. Saankohan tartuntoa nyt siihen, mitä kysyit sen Siljaan liittyen. Mutta joo, se arvovalinnat on tietysti tässä tärkeä kysymys. Ja sitten myös se, että jos perinnebiotooppeja hoidetaan, niin se ei ole semmoista museoivaa, vaan miten se niinku liittyy maaseudun vireyteen ihan tällä hetkellä. Että siellä on olla green care-ajattelua ja monenlaista, mitä tähän liittyy. Kokonaisvaltaista kehittämistä, just sitä, että kuluttajatkin ymmärtää sen arvon, mitä liittyy siihen, että meillä on ne eläimet siellä maisemassa. Liisa, ehkä yksi lisähuomio, lisäkysymys sinulle. Ehkä niin kuin vuoden aikana on tullut opittu se, että viljelijöillä ja tuottajilla on valtava nälkä tutkimustietoa. Se on ehkä se iso oppi tänä vuonna, ja sitä tutkimustietoa halutaan sinne käytäntöön. Sitten jos katsotaan, joku voisi sanoa, että MTKT ja SSL, niin on selkeät arvot ja arvostukset. Mitä halutaan priorisoida? Niin miten näet tämän tutkimustiedon ja arvon ja arvostuksen roolin? Ehkä vähän niin kuin omassakin työssä. Joo, kiitos. Kiitos kysymyksestä. Tutkimuksella on todella, todella merkittävä rooli ja nimenomaan tällaisella relevantilla ja laadukkaalla tutkimuksella, joka sitten todella pystyy sitten todentamaan niitä meidän asioita siellä pellolla ja metsissä suhteessa nyt ympäristöön, josta tänään puhutaan. Ja siinä mielessä niin sanoisin näin, että ne faktat, ne numerot, poliittinen päätöksentekohan tarvitsee numeroita ja paljon puhutaan tänään numeroiden avulla niistä vaikutuksista, miten tänäänkin on esitetty, niin ne kyllä pitäisi sitten olla niin kuin kuvaava, niiden pitäisi kuvata meidän Suomen oloja. Ja nyt mä painotan tässä kansallista tutkimusta. Meillä on hyvin erilaiset maaperä- ja ilmasto-olot jo isossa maassa ja mitä ne sitten on eri vielä maalajeilla ja ilmastoalueilla Suomessa, niin siellä on variaatioita, siellä on epävarmuutta paljon ja nyt mikä tässä niin kuin häiritsee, että me mennään niillä keskiarvoilla ja aika ohuella maaperään aineistolla, mitä on niin kuin mitattu ja nyt sanonkin näin ihan, kun omakin taustan maaperätutkimus, niin oli aika, jolloin ei pelto kiinnostanut. Ei pelto maa saanut sellaista rahoitusta. Ja nyt me kaivataan sitä tietopohjaa, että me voitaisiin eri maalajeille, eri viljelysysteemeihin todentaa esimerkiksi nyt nämä päästöemissiot kasvihuonekaasujen suhteen. Meillä ei ole semmoisia. Ja mitä viljelijät haluaa, he haluaa tehdä oikein ja ympäristöilmasto kestävästi hoitaa peltojansa ja tuotantoansa. Mutta että me saataisiin todella ne indikaattorit ja mittarit todentamaan ja sitä kautta ohjaamaan. Niin tämä on niin kuin tässä työssä nyt ollut semmoinen iso asia ja mehän ollaan ilmastotiekartassakin todettu, että meillä on suuri tietovaje. Mutta tässä yhteydessä nyt haluan kiittää, että meillä on tämä Nappaa hiilestä kiinni -ohjelma esimerkiksi, johon on laitettu miljoonia nyt. Ja nyt tutkijat on töissä. Näihin on tartuttu yhdessä. Ja kuinka hieno on, mä nyt sanon vielä, että kuinka hieno on esimerkiksi tässä oma IHKA-hankkeessa, kuuntelin tässä pari päivää sitten 4 eri viljelijää ympäri Suomea haastateltiin Kesälahdelta Sotkamoon ja Siikajoelle asti, että miten he pyrkii parantamaan turvemaiden viljelyä. Se oli todella kunnioitettavaa, kuultavaa sitä tahtotilaa ja tiedon janoa ja sitä miten he pystyy niissä olossa tuottaa ruokaa ja haluavat tehdä sen entistä enemmän. Et kyllä tämä niin kuin motivaatio, tahto ja taito on, mutta et tutkimuksen pitää sitten ne oikeat ikään kuin nämä kriteerit ja mittarit niin kuin pystyä tuottamaan, jotta me pystytään sitten tekemään kunnollista oikeaa niin kuin ohjausta politiikassa luonnon ihmisten meidän kaikkien hyväksi. Niin tässä tämä on se ihan se ydin tässä ja hienoa, että ollaan matkalla, vähän takamatkalla, mutta eteenpäin mennään ja mitä enemmän tutkitaan ja tulee esille näitä tietoja, niin mä uskon, että asiat niin kuin menevät parempaan suuntaan. Et siihen mä uskon, että rohkeutta vaan kaikille. Eva-Liisa ja Silja, haluatteko tarttua tähän kysymykseen siitä, että tarvitaan ensin kansallisempaa, mutta ehkä myöskin niin kuin paikallisempaa tutkimusta aihetta? Voisin tietysti kuvitella, että Kauhajoki, Kainuu, Espoo, niin näkökulma saattaa olla hieman erilainen. Niin mikä on teidän, jos Eva-Liisa voi vaikka aloittaa, niin näkökulma tähän eteen? Missä me mennään niin kuin paikallisen, kansallisen
tiedon suhteen ja miten hyvin se tällä hetkellä kanavoituu päätöksentekoon? No, ainakin nyt tulee semmoinen tutkimusaihe ehkä mieleen, että tavallaan niin kuin tuossa sanoin, niin meillä on varmaan aika laaja konsensus siitä, että pelloilla ei kannata kasvattaa kasveja niin kuin eläinten ruuaksi sillä tavalla, että niitä voisi ihminen syödä suoraan, että nurmi ja luonnonlaidun on eri asia, niin ehkä sinne ainakin tutkimuspanoksia sitten niin kuin vielä siihen kasvivalikoiman monipuolistamiseen, mitä proteiinikasveja täällä voi kasvattaa ja missä, mihin ne soveltuu, niin semmoista. Ja sitten toisaalta niin kuin noita elintarviketeollisuuden sivuvirtojahan ilmeisesti siis hyödynnetään jo eläinten ruokinnassa jonkin verran, mutta et sielläkin voi olla sitten vielä kehittämismahdollisuuksia. Mutta sitten edelleen palaan myös tähän hiilen sidontaan, että mistä onkin, niin kuin Liisa viittasi, onneksi tulossa lisää lukuja, että mitä se on siellä erilaisilla nurmilla, niitä ei pidä katsoa yhtenä kokonaisuutena. Ja sitten toisaalta just luonnon laitumilla. Et ehkä nämä, kiitos. Miten Silja, minun on pakko ottaa tämän, että miltä tämä keskustelu näyttää kainuulaisesta näkökulmasta? No niin, hyvä, kiitos. Kiitos, kun toit tämän esille, kun itse mietin, että kuinka voi niin kuin tätä Kainuun näkökulmaa tuoda, kun siis täällä tosiaan asun ja Kajaanissa toimin ja on niin kuin Kajaanin kaupunginhallituksessa ja toisaalta Kainuun maakuntavaltuustossa, että näissä niin kuin luottamustoimissa täällä keskeisesti mukana. Ehkä tähän väliin semmoinen vielä pieni niin kuin kuriositeetti omasta elämästä, että täällä niin kuin harvaan asutulla Kainuun maaseudulla, niin meidän niin kuin läheinen tila oli tosiaan tämmöinen niin kuin pieni lypsykarjatila, jolla oli tosi paljon, tai oli siis niin kuin perinnebiotooppia hoidettavana ja arvokasta maisema-aluetta ja niin edelleen. Ja sitten jotenkin itse koen niin kuin tosi tärkeänä sen, että omat lapset taas sitten pääsi jotenkin kiinni siihen niin kuin ruoantuotantoon ja niin kuin siihen niin kuin maaseudun elämään, vaikka me tässä niin kuin Kajaanin kaupungissa asutaan, mutta että edes on niin kuin joku kosketus ja se oli niin kuin tosi ihana, että kuin he tuli niin kuin lehmien kanssa tosi tutuiksi ja lehmät enää säikkynyt, kun kuului lasten kovia ja äkillisiä ääniä ja jotenkin niin kuin ihana semmoista niin kuin tavanomaista ja maanläheistä. Sittenhän se, mikä todellisuus tämmöisellä niin kuin pienellä tilalla, joka on niin kuin harvaan asutulla maaseudulla, jossa sitten taas niin kuin lähellä ei tiloja juuri ole, niin kuin valio nostaa niitä kiintiöitä, että minkä verran maitoa täytyy kerralla olla haettavaksi, ja ne nousi ensin vähän, ja sitten seuraava hyppy olisi ollut huomattavan paljon, niin sitten tämä tila ei sitä maitomäärää tuottanut, joka olisi tarkoittanut investointeja, joka taas sitten niin kuin ei siinä tilanteessa tullut kyseeseen, niin se taas tarkoitti sitä, että lehmistä tuli luopua, ja silloin tietysti iso huoli ainakin mulla ja oletettavasti tällä viljelijälläkin oli se, että millä tavalla saa ikään kuin sen niin kuin arvokkaan luonnon monimuotoisuuden kannalta arvokkaan esimerkiksi mettälaitumen tai niin kuin hakamaat säilymään ja toisaalta sen niin kuin maisema-alueen. No nyt siinä oli niin, että oli lampaita sitten onneksi kesäajan siellä laiduntamassa, että ainakin nyt toistaiseksi näin ja toivon tosiaan, että se jatkuu, koska se jotenkin ajattelisin, että jos olisin biologi, niin varmaan niin kuin näkisin vielä jotenkin tosi enemmän, että mitä kaikkea siellä on, mutta että jo niin kuin näillä silmillä niin huomaa sen, että miten niin kuin arvokas niin kuin luonnon ympäristö tollanenkin omalla tavallaan pieni kohde, mutta sitten tässä kokonaisuudessa niin verrattain suuri kohde voikaan olla. Niin tämä ehkä niin kuin tulee ikään kuin tähän teemaan silleen niin kuin henkilökohtaisesti kovin lähelle. Sitten taas tuohon kysymykseen, mikä oli se ikään kuin alueellisen tiedon tarve, niin oma ymmärrys on se, että sitä tietoa ikään kuin maatilojen määrästä ja eläinyksikkömääristä ja tuotantomääristä ja peltojen määristä ja turvemaiden määristä ja niin edelleen, niin sitä on verrattain hyvin saatavilla niin kuin maakunta- ja kuntatasolla. Mutta sitten se, mitä on selkeästi nyt kaivattu, niin kun on tehty esimerkiksi Kainuun maakuntastrategiaa tai Kajaanin kaupunkien strategiaa, niin on niin kuin maakunta
ainakin nyt maakuntatasoinen tieto niin kuin luonnon monimuotoisuuden tilasta. Et Suomen tasoltahan tiedetään varsin hyvin, että metsät ja vanhat metsät ja toisaalta sitten just niin kuin perinnebiotoopit maatalouden puolella, niin ne on niin kuin uhanalaisia niin kuin ympäristöjä. Mutta sitten, että mikä on niinku maakunnittain se tilanne. Todennäköisesti se korreloi aika hyvin sen kanssa, että mikä on niinku Suomen tasolla. Mutta jotta täällä, no ensinnäkin tietysti, että voidaan ikään kuin herätellä ja perustella sitä, että miksi luonnonsuojeluun täytyy panostaa ja miksi se on niinku tärkeää. Mutta sitten myös, että tiedettäisiin niitä, niinku tarkemmin niitä toimia, että mihin niinku nimenomaan meillä kannattaa panostaa ja mikä on Kainuun suoluonnon tila. Miten meillä on perinnebiotooppeja ja niin edelleen, että tässä niin kuin se alueellinen tieto olisi tosi tarpeellista. Minun on pakko ottaa kiinni tuosta, mitä Silja sanoi, että jos me olisimme biologeja, niin ymmärtäisimme enemmän. Tietysti Eeva-Liisa, sinä olet biologi, niin pakko kysyä, että mikä on se asia, jota me emme ole biologeja, niin mikä meiltä jää usein näkemättä? Mitä me emme ymmärrä? Mikä jää tavallaan sinne katveeseen? No jos mä jatkan tähän ja täydentääkö Eeva-Liisa sitten ainakin niin kuin mä koen, että se, että kun liikkuu luonnossa tai just vaikka siellä mettälaitumella tai niityillä ja hakamailla, niin kyllähän mä nyt näen, että on siellä niin kuin eri kasveja ja eri lajeja, mutta koska en niitä niin kuin kuinkaan laajasti tunnista tai niin kuin näe, niin jotenkin ajattelisin, että sen niin kuin biologin kautta tai ekologian kautta niin kuin näkisi jotenkin, että mitä siellä niin kuin oikeasti on. Ja sitten myös ymmärtäisi laajemmin sitä, että miten että mikä on se ekosysteemi ja se kokonaisuus. Ja mitä siellä niin kuin, mitä se kokonaisuus tarkoittaa. Niin ehkä tämä on semmoinen, mitä ainakin itse tuossa tarkoitin. Mitä Eeva-Liisa? Joo, no siis sehän on sinänsä jo hyvä merkki, että siellä näkyy paljon erilaisia lajeja, että sen niin kuin siellä huomaa, mutta ehkä mä vielä kiinnittäisin jo huomioon siihen niin kuin niihin pieniin eliöihin, että tavallaan usein me katsellaan lintuja tai tosi näyttäviä perhosia tai nähdään, että joku pelto kukkii tai joku hakku aukeaa on täynnä horsmaa, mutta se on aika yksipuolista. Että siellä perinnebiotoopeilla on niitä hyvinkin pieniä kasveja ja sitten meillä on parisen sataa lajia erilaisia mesipistiäisiä, joista suurin osa on niin sanottuja erakkomehiläisiä, mistä ehkä moni ei ole koskaan kuullutkaan. Ja niillä on hyvinkin niin kuin tarkkoja ympäristövaatimuksia. Esimerkiksi erakkomehiläisillä se naaras saattaa kerätä vain yhdestä ainoasta kasvilajista siitepölyn jälkeläisilleen. Ja se aika usein näkyy jo sen lajin nimestäkin. Esimerkiksi ruusuruohomaamehiläinen häviää, jos ruusuruoho häviää. Eli ehkä tämmöinen niin kuin vuorovaikutusten verkosto sitten saattaa olla siellä pimennossa. Ja ne voi olla hyvinkin pieniä ja paikallisia toimia, niin kuin tässä on ollut, että sen ei tarvitse olla aina valtava sen alueen, vaan että jos me tiedetään, että siellä esiintyy tietty vaikka pistiäinen, niin meidän tarvitsee huolehtia, että silloin ne oikeat kasvit ja sitten se oikeanlainen lahopuu, missä se pystyy pesimään. Ja sitten on vielä semmoinen, mistä en itse niin paljon tiedä, mutta sen verran tiedän, että myös maaperän alla on laaja diversiteetti. Ja sitten sen tarvii myös voida hyvin sen maaperän niin kuin meillä. Tämmöiset. Ja sitten tietysti vielä jopa vaikka pistiäisillä on omat loisensa, mitkä on erikoistunut juuri siihen lajiin. Ja mun mielestä meillä ei ole varaa niin kuin menettää näitä myöskään näkymättömiä lajeja, mistä nyt ei välttämättä sitten ole suoraan vaikka jollekin viljelykasvin pölytykselle siinä mielessä hyötyä, että se ei ole niin kuin tarpeeksi paljon niitä yksilöitä tai ne ei edes lennä sieltä niityn kappaleelta sinne pellolle asti, mutta silti meidän pitää pyrkiä säilyttämään ne lajit sinänsä. Erinomainen tiivistelmä. Meillä ei ole varaa menettää näkymättömiä lajeja. Yksi päivän niin kuin, musta mahtavia ajatuksia. Meillä on ollut tapana päättää nämä paneelisuudet aina yhteen vaikeaan, mutta nopeasti vastattavaa kysymykseen. Se on tavallaan niin kuin reilu lopetus. Ja otetaan ja mennään Liisa, Eeva-Liisa, Silja järjestyksessä. Ja kysymys on,
tässä kaksiosainen kysymys, vain vähän aikaa vastata. Mikä on visio suomalaiselle karjataloudellisen roolille ympäristötalkoissa vuonna 2030 ja mitä päättäjän pitäisi muistaa, jos yksi asia? Liisa aloittaa. Kyllä. Päättäjät näkee, että on paljon ympäristövaikutuksia positiivisia ja pitäisi antaa mahdollisuudet koko Suomelle karjatalouteen. Eli sinne myös sinne Etelän Savialueelle ja pohjoiseen. Eli karjatalous on jakautunut tasaisemmin ja nurmilla on markkinat ja se hyödyttää sitten tätä meidän paljon puhumaa luonnon monimuotoisuutta ja myös sitten erosioriskin vähentämistä ja tuota, ruoantuotantoa kestävämmällä tavalla. Laajempi ja näkyvämpi karjatalous, eli lehmät on laitumella vielä enemmän, paljonkin enemmän. Kiitoksia. Kiitos. Silja, sinun vuorosi. Hypättiinkö mä Eeva-Liisa välistä? Niin, taisi olla, joo. Sori, joo, Eeva-Liisa, minun mokan. Eeva-Liisa, sinun vuorosi. Okay. No joo, siis tukekaa laidunnusta, tukekaa sitä, että me syödään vähemmän eläintuotteita, mutta ne on tuotettu siis ympäristöystävällisesti ja monipuolisesti erilaisilla nurmilla ja luonnonlaidun lihaa. Ja varmistakaa, että se perinnebiotooppien hoito toimii myös yli hallituskausien. Meillä on nyt muun muassa hieno helmiohjelma, mutta se ei riitä siis. Perinnebiotoopeilla hoidon jatkuvuus on nimenomaan se A ja O. Kiitos. Ja monipuolisia tuotteita ja karjarotuja. Kiitos. Ja nyt. Kiitos. Ja tästä on vielä ihan älyttömän hyvä jatkaa, kun hyvin paljon samaa mieltä, mitä Eeva-Liisa just tuossa äsken sanoi. Karjatalouden osalta yksi keskeinen seuraavan tai ikään kuin tämän vuosikymmenen juttu on se kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen, että niillä keinoilla, mitä tuossa äsken on tullut esille, ja jos toivottavasti keksitään ja saadaan otettua käyttöön muutakin, niin kuin kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen mahdollisimman paljon on tärkeä. Ja sitten toisaalta se just tämä niin kuin luonnon monimuotoisuuden arvostus ja siitä huolehtiminen, niin se taas sitten niin kuin ylös. Ja toisaalta niin kuin samaan aikaan nähdä se, minkä Eeva-Liisa toi esille, just tämä niin kuin eläintuotteiden kulutuksen määrän vähentäminen, että millä tavalla niin kuin siihen vastataan ja toisaalta, että toivotetaan se niin kuin ilmiönä tervetulleeksi, mutta sitten ne, niin kuin mitä kulutetaan niin, että ne on tuotettu mahdollisimman kestävästi. Kiitos. Nyt on aika kiittää panelisteja. Olen aivan varma, että keskustelu tulee jatkumaan aktiivisena ja myöskin rakentamana. Nyt tilaisuuden loppuhuipennuksena halusin pyytää lavalle Jonas Loksapakka, ruotsinkielisen tuottajajärjestön SLC:n toiminnanjohtaja, tekemään niin kuin yleensä hyvissä palavereissa tapana, eli summeeraamaan päivän opit ja kertomaan meille kaikille, mitä tapahtuu seuraavaksi kestävässä karjataloudessa. Jonas, miltä päivän anti on kuulostanut? Joo, hei Petteri ja hei kaikille. Joo, tämän päivän anti on ollut todella laaja ja antanut laajan kuvan suomalaisesta karjataloudesta ja ympäristövaikutuksesta. Ja oikeastaan, mitä nyt tuossa sun kysymyksessä jäi niin kuin mieleen, niin tämä jää näkemättä suomalaisessa karjakeskustelussa. Ja jotenkin tämä asia tuli monessa puheenvuorossa esille, että jotenkin keskitytään pelkästään siihen, että mitä karjatalous tuottaa niin kuin päästöinä, lähinnä kasvihuonekaasujen päästöinä. Tätä muu keskustelu jää totaalisesti tässä pois valitettavasti. Mutta tämä päivä on mun mielestä tuonut tämän asian aika vahvasti esille, että meillä on suuria vahvuuksia jo suomalaisessa kotieläintuotannossa. Meillä on hyviä perusteluita käyttää, millä tavalla ylläpidetään biodiversiteettiä, maisemaa, meillä perinnebiotooppia hoidetaan. Meillä on omia rotuja, mitä tuossa myöskin paneelissa tuotiin esille, mitä pitäisi myöskin vähän vahvemmin tuoda esille tässä keskustelussa. Tällainen yhteenveto tästä päivän keskustelusta, niin kiitän kyllä kaikille
esiintyjille, mitä tässä on tullut esille, ja myöskin tuo paneelikeskustelu oli mielenkiintoinen. Jotenkin tuo paneelikeskustelu jäi myöskin vähän puoliväliin. Olisin mielellään jatkanut kuuntelemaan sitä keskustelua siinä, että hyviä näkemyksiä ja kantoja tuli kaikilta paneelisteilta. Tuottajapuheenvuorossa niin jotenkin tuli vahvasti esille, että tämä nurmi ja siihen liittyvää tutkimusta ja käyttöä, niin se todella niin kuin siitä katsotaan perään, ja siellä on myöskin tapahtumassa todellakin paljon hyviä asioita. On rotaatioa, laiduntamista, lajikkeista katsotaan enemmän, että millainen seos siinä nurmessa käytetään. Käytetäänkö sitä nurmia sitten laiduntamiseen tai rehun tuottamiseen, tai onko se jotain muuta nurmia, mitä siellä viljellään. Että se on niin kuin kehitystä, ja myöskin tuo esille sitä tarvetta, että mitä tutkimusta tarvitaan. Toinen asia, mitä myöskin tuli vahvasti esille tänään, että nurmella on montakin vaikutusta. Se on yksi hyvä kasvi viljelykierrossa sekä viljanviljelypuolella, mutta myöskin kotieläintilolla. Siellä on hyviä maaperään liittyviä vaikutuksia. Ja sitä nurmea pitäisi myöskin tässä keskustelussa tuoda vahvemmin esille. Sitten myöskin näin poliittisesti pitäisi varmasti jollakin tavalla tuoda esille, niin kuin tuossa myöskin Liisa ja Janne toi esille puheenvuoroissaan, että tuo Etelä-Suomen kotieläintilanne on huolestuttava sillä tavalla, että näihin perennebiotooppeihin ja laidunnusalueisiin ei oikeastaan löydy sitä riittävää määrää eläimiä. Tähän on varmasti jollakin tavalla vaikutettava ja myös kyllä jollakin tavalla myöskin saadaan tuottajien kiinnostumaan enemmän näistä asioista. Tässä on varmasti myöskin tämmöinen kohdentamisongelmatiikki, ja tässä varmasti on niin kuin käytössä laidunpankkia ja näin, että niitä pitäisi varmasti vaan saada paremmin käytettäväksi tuottajapuolella. Maijun puheenvuorosta, niin sieltä tuli vahvasti esille ehkä varmasti tämän päivän niin kuin pääjuttu, että Suomi ja muu maailma, kun puhutaan karjataloudesta ja karjatalouden vaikutuksista, niin ne eroavat radikaalisesti toisistaan. Tämä on yksi asia, jota mun mielestä pitäisi saada paremmin näkyviin tässä niin kuin yleisessä keskustelussa, varsinkin tässä omassa Twitter-maailmassa, missä aina välillä elään. Siellä aina aika yleisesti otetaan esille nämä globaaliset esimerkit, kun puhutaan karjataloudesta. Det som kom fram i Maju Pesonens framförande gällande Finland och den globala synen på husdjursproduktion, så där kom det fram att Finland är en helt annan situation då gäller husdjursproduktionen och effekterna av husdjursproduktionen i förhållande till den globala världen. Och här tycker jag att de här aspekterna borde bättre synas i den allmänna debatten. Speciellt i min Twitter-värld tycker den här en sak. Men också i diskussionerna i media så borde det här kanske bättre tas fram. Toinen asia, mitä myöskin tuossa Maijun puheenvuorossa tuli vahvasti esille, oli, että jos ympärillisesti kestävä tuotanto rakentuu samoista elementeistä kuin kannattava tuotanto. Tässä on tämmöinen win-win-tilanne. Se on myöskin tuottajana on niin kuin tärkeä muistia, mutta myöskin tässä yleisessä keskustelussa. Sitten vähän omia näkemyksiä tähän asiaan, ja yhdyn myöskin siihen, mitä tässä aikaisemmin on tullut esille. Tuottajapuolelta pitäisi vähän vahvemmin tuoda esille näitä laiduntavia eläimiä. Meidän pitää yrittää saada laiduntavat eläimet laitumille. Se on kuin jokaisen tuotteen huolenaihe. Saadaan sitä hyvää kiinnostusta sitten kuluttajilta ja saadaan positiivisia näkemyksiä kuluttajilta. Tätä on itse myöskin todennut toimiessa tuossa Kokkolassa kotieläintuottajana, että aina keväisin kaupunkilaiset mielellään tulevat katsomaan sitten laiduntavia eläimiä ja ovat todella iloisia siitä, että eläimet ovat näinkin lähellä kaupunkiseutua. Nurmen käytöstä vielä, niin ehkä yksi tuommoinen poliittinen kehitys on, että tutkimustietoa varmasti tarvitaan myöskin enemmän sitä laajaperäistä nurmen käyttöä.
Mutta pitäisi myöskin tuoda esille, että nurmi voidaan myöskin käyttää ei vaan kotieläinten ruokintaan, sitä voi myöskin käyttää biokaasutuotantoon. Ja tässä myöskin katsoisin, että meillä on Suomessa suuri potentiaali, että nurmi kasvaa meillä hyvin ja se on yksi tärkeä osa sitä viljelykiertoa. Tähän sitten tulee toinen aspekti. Ajoneuvosta ei paljon puhuta. Näin julkisesti kaikki keskustelu keskittyy sähköautoihin ja näin, mutta biokaasuautoissa ja kulkuneuvossa on valtava potentiaali. Tämä on yksi asia, mitä mun mielestä on tärkeää tuoda esille. Sitten ehkä toiseksi viimeinen kohta. Karjatalous tuottaa ei pelkästään proteiinia, karjatalous tuottaa erilaisia arvoja, biodiversiteettiä. Ympäristövaikutukset ovat pienet. Siellä varmasti on myöskin kehitettävää, mutta näitä asioita pitäisi ehkä vahvemmin tuoda esille. Sitten Petteri ja osallistujille niin viimeinen työpointti tässä asiassa. Meidän pitää olla ylpeitä suomalaisesta kotieläintuotannosta. Meillä on suuria vahvuuksia. Vi borde vara stolta över vår inhemska husdjursproduktion. Den har stora och många fördelar som kommer inte fram i den allmänna diskussionen. Eli tähän loppuun niin tämä yleinen keskustelu, tuottaja- ja kotieläintuotantoa syyllistävä keskustelu, siitä pitää saada niin kuin kelkka käännettyä. Meillä on hyviä valttikortteja näyttää. Meillä on myöskin kehitettävää, mutta valttikortit ovat ainakin mun mielestä tässä paljon suuremmat. Kiitoksia mun puolesta, Petteri. Kiitos. Kiitos Juunas ja kiitoksia ehkä vielä sinullekin tämän vahvuuksien ja valttikorttien ja ehkä jopa ylpeyden tuomisesta. Et se on tärkeä osa muutosta. Keskustelu jatkuu aivan varmasti sosiaalisessa mediassa hashtagillä kumppanina luonto. Ja tänään on kuultu taas kerran hyvin monipuolisesti eri näkökulmia ja uskon, että meidän tilaisuuksiemme alkuperäinen lupaus tuoda yhteen tahoja, jotka eivät muuten kohtaisi, on taas kerran toteutunut. Kiitän asiantuntijoita, kiitän järjestäviä tahoja, MTK ja SLC ja ennen kaikkea teitä hyvä yleisö sekä tästä tilaisuudesta että myös koko vuodesta. Uskon, että puhun kaikkien puolesta siinä, että tämä vuosi ja ne lukuisat eri aiheet, joita olemme käsitelleet, kommentoineet ja syventäneet, ovat tuoneet arvokkaan lisän ympäristökeskusteluun. Mutta nyt toivotan meille kaikille erinomaista talvisen työpäivän jatkoa, alkavaa viikonloppua, sekä tietysti mahtavaa joulua ja uuden vuoden odotusta. Kiitos, nähdään.